Ja joissain näissä liikkeissä oli myös tämmöisiä anarkistisia piirteitä. Ja usein puhutaan, että ne oli tämmöisiä antagonistisia, jolloin, mikä tarkoittaa, että ne suhtautuvat vihamielisesti ja niin kuin vallitseviin olosuhteisiin ja yhteiskuntaan ja taistelivat näitä vallitsevia normeja vastaan. Ja samaan aikaan tietenkin niin kuin täällä 1900-luvun avantgarden liikkeissä oli ajatus taiteilijasta tällaisena näkijänä, joka niin kuin tietää, miten pitää toimia ja mikä on oikein, ja hän näkee eteenpäin, ja hän tietää, niin kuin, miten muuttaa yhteiskunnallisia ongelmia sillä tavalla, että maailmasta tulee jollain tavalla niin kuin parempi jollain tavalla. Ja nämä avantgarden liikkeet seurasivat 1900-luvulla toinen toisiaan, ja vaikka ne olivat poliittisesti toisistaan poikkeavia, niin niitä yhdisti tällainen, niin kuin sanoin, kumouksellinen ja vallitsevia normeja ja vallitsevaa, erityisesti porvarillista makua, kyseenalaistava eetos. Ja porvarillista makua ja elämäntyyliä kritisoitiin. Ja tietenkin siihen näihin avantgarden poliittisiin liikkeisiin liittyy abstrakti, eli kuvan kieltäminen ja tämmöisen esittävän kuvan, joka tietenkin oli tämmöistä porvarillista hyvää makua noudatteleva, niin sen kieltäminen. Mä en aio käydä erilaisia abstraktin taiteen suuntauksia läpi, mutta haluan tuoda sen esiin, että tähän liittyy tämmöinen niin kuin representaatiokriittinen niin kuin potentiaali siihen taiteen poliittiseen historiaan, 1900-luvun poliittiseen historiaan. Ja oikeastaan sitten, jos me siirrytään vähän pidemmälle, mä ihan lyhyesti käyn läpi, vähän pidemmälle 1900-lukua, niin kun me puhutaan nykytaiteesta usein taiteena, joka on syntynyt niin kun tämmöisenä taidehistoriallinen määritelmänä, niin 1960-luvun jälkeen, jolloin tapahtui tällainen yhteiskunnassa ja maailmassa ja taiteessa monenlainen murros, ja taiteen sisällöt ja tehtävät muuttui, ja myös mediat, ja sitten miten taidetta ajateltiin, miten sitä tehtiin, ja mitä voitiin kuvitella taiteen olevan. Ja tietenkin silloin 1960-luvun jälkeen nousi poliittisiin aiheisiin identiteettipolitiikka, rotuihin, luokkaan, sukupuoleen, seksuaalisuuteen liittyvät kysymykset, joita taiteilijat käsitteli silloin hyvin aktiivisesti 60-, 70-, 80- ja 90-luvuilla. Ja tietenkin edelleen nämä teemat on esillä, mutta ne niin kuin nousi taiteen keskiöön silloin. Eli feminismi, mutta silloinen puhuttiin feministisestä taiteesta, mutta sisälsi tietenkin kaikki luokkarotuja ja sukupuoleen seksuaalisuus. Ja sitten tietenkin silloin myös taiteessa käsiteltiin siis poliittisia ilmiöitä, kuten tai haluttiin vastustaa väkivaltaa, sotaa, ja oli aktiivisia taiteilijoita, jotka vastusti muun muassa Yhdysvalloissa Vietnamin sotaa. No, samoihin aikoihin tämän identiteettipolitiikan kanssa, niin silloin taide ja taiteilijat alkoivat myös kommentoida ja reagoida ympäristökysymyksiin. Ensin luonnon saastumiseen, sen jälkeen ympäristön tuhoutumiseen ja sitten sen jälkeen tällaiseen niin kuin, sitten muuntuneesti tällaisiin ekokriiseihin, nykyekokriiseihin liittyviin kysymyksiin. Ja monelle tuttu Joseph Beuys oli esimerkiksi saksalainen ehkä yksi näitä tällaisia 1900-luvun isoja nimiä. Oli perustamassa Saksaan 1970-luvun lopulla vihreää puoluetta, ja osana sitä hän toimi todella tämmöisenä aktivistina ja taiteilijana, ja sillä tavalla nämä taiteen ja aktivismin kysymykset meni esimerkiksi nyt Beuysin kohdalla ihan päällekkäin. Tietenkin me varmaan myöhemmin puhutaan vielä näistä aktivismin ja taiteen eroista mahdollisesti, että mä en nyt siihen mene, mutta niitäkin tietenkin on, että voi sanoa, että Beuysilla oli ihan omat taiteelliset päämäärät ja metodit, eli ei pelkästään tällaista avointa poliittista päämäärää. No, sitten vielä mä ihan lyhyesti kääntän. 89-luvulla myös nousi taiteessa hyvin selkeästi esille tällaiset niin kuin mikrotason poliittiset toimijat.
ja erilaisia sosiaalisen aktivoinnin ja yhteisötaiteen muotoja alkoi syntyä, ja niitä edelleen on, ja etsitään uudenlaisia taiteen ja yhteiskunnan välisiä solmukohtia, ja miten taide voi muuttaa yhteiskuntaa jossain mikrotasolla, kuten esimerkiksi jonkun tietyn yhteisön, kaupungin osan väestön tai asukkaiden elinolosuhteita tai tietyn alkuperäiskansan arkea tai niiden niin kuin, oikeuksia. Ja tällainen on ehkä nyt sanoisin 1980-luvulta erityisesti taiteessa tullut esille. Ja vielä on tietenkin kaikkia taiteilijoita mukana ollut paljon jossain Occupy Wall Street liikkeessä ja monissa muissa näissä aktivistiliikkeissä. Ja nämä samat ilmiöt, jotka on hyvin kansainvälisiä, ehkä länsimaalaisia ennen kaikkea tässä, mutta toki myös muuallakin, niin näistä kaikista oikeastaan on nähtävillä kaikuja suomalaisessa taiteessa ja kulttuurissa. Siihen en nyt sen enempää tarkempaa täällä mene, mutta joka tapauksessa voisin lopettaa tämän luentoni siihen, että tämä aktivismin ja taiteen raja on monessa kohtaa tosi häilyvä, mikä tavallaan onkin kiinnostavaa. Joskus ne sekoittuvat, jos ajatellaan nykytaiteen ja nykytaiteen lähihistoriaa, ja esimerkkinä nyt suomalaisesta, vaikka nyt Talaskankaan metsäsota, jossa tai miksei myös toi Koijärvi, jossa oli mukana paljon taiteilijoita ja samalla ne toimivat aktivisteina. Ja oikeastaan monessa niiden teoksessa nämä oli erottamattomia. Osassa ei. Tai osassa oli mahdollista erottaa. Eli siinä mielessä tällä aktivismilla ja taiteen poliittisella vaikuttamisella on pitkä historia, ja ennen kaikkea se historia on todella 1900-luvun ja 2000-luvun historia. Kiitos. Noin. Kiitos, Hanna. Oikein tyhjentävä, sanotaan näin pitkälti, kun mä huomaan, että mulla olisi ollut myös niin kuin seuraavaksi kysymykseksi myös sulle vielä ollut, että mitä yhteistä aktivismilla ja taiteella on historiallisesti, mutta sä oikeastaan vastasit siihen jo hyvin pitkälti, niin kuin se tuli tuohon niputettuna samaan. Kiitos, oikein upea pitkälti vastaus. Sitten mä mentäis seuraavaksi Maijaan. Eli sä olet dramaturgi, freelance-toimittaja ja kirjoittanut näistä mielenilmauksista. Tosiaan, sä käytiinkin jo aikaisemmin oikeastaan sun esittelyssä tuo pätkä, mutta nyt sitten varsinaisena kysymyksenä, minkälaisia poliittisia dramaturgisia niin kuin analyysejä sä voisit näistä museoaktioista ja niiden herättämistä reaktioista mahdollisesti niin kuin meille nyt tässä kertoa? Mä tarkennan vielä, että mä oon dramaturgian opiskelija. En ole täysivaltainen dramaturgi vielä, mutta joo, toi on mielenkiintoinen kysymys. Tällaisia taideaktioita voi katsoa niin kehystää niin valtavan monella tavalla. Ja musta tuntuu, että median näkökulmasta, joka on myös niin kuin mulle tuttu, niin usein kehystetään sillä tavalla, että on olemassa jonkinlainen vakaa, tasapainoinen, ehkä neutraalikin entiteetti, kuten vaikka museo tai yhteiskunta nykyisellään, ja sitten on siihen ulkopuolelta kohdistuvia häiriöitä tai aggressioita tai poikkeuksia, mullistuksia, kriisejä. Media rakastaa kriisipuhetta, koska se herättää välittömän tunnereaktion ja on helppo lukijan, katsojan tavallaan asettua siihen, että okei, nyt joku meidän kaikkien tuntema yhteinen maaperä on uhattuna, ja se on ollut sellainen vallitseva narratiivi tässä pitkään. Ja sitten taas dramaturgian näkökulmasta, jos miettii vaikka tällaista keittoaktiota, jossa mennään museoon ja sitten heitetään keittoa Van Goghin maalauksen päälle, niin dramaturgian näkökulmasta siinä on mun mielestä kiinnostavaa se, että dramaturgia sanana, kuten myös draama, niin tulee kreikan kielen dran-sanasta, eli toimintaa tarkoittavasta sanasta, joten se ohjaa väistämättä siitä katsomaan sitä kokonaisuutta niin kuin erilaisten voimien ja toiminnan linjojen yhteisenä pelikenttänä, jolloin se tavallaan heti hajottaa sen kuvan siitä, että on olemassa joku vakaa, vaikka tämä museotila itsessään olisi jotenkin vakaa, ja sitten häiriö siihen tulee aina ulkopuolelta, vaan pikemminkin niin, että se
yhteiskunta ja sen instituutiot on jo itsessään niin kuin tavallaan määritelmällisesti epävakaita. Niissä vaikuttaa erilaiset voimat ja halut ja ristiriitaiset halut. Osa niistä on sitten paremmin tuettuja esimerkiksi taloudellisesti jonkun museon rahoitus tai vallitseva laki tai oikeuskäytäntö tai meillä on vaikka poliisilla on oikeus viedä putkaan ihminen, joka toimii näitä käytäntöjä vastaan, mutta ne on silti niin kuin liikkeessä, ne on toiminnassa jatkuvasti. Ja nyt juon vettä. No niin. Ja itseä kiinnostaa poliittisen filosofian näkökulmasta tämmöinen tavallaan Nietzscheläis-Deleuze-läinen ajatus. Deleuze on Nietzscheä lukiessaan puhunut paljon aktiivisista ja reaktiivisista voimista. Siitä, että kaikessa meidän elämässä vallitsee erilaisia voimia, ei niinkään yksilöiden sisällä, vaan yksilöiden välillä ja yliyksilöllisesti. Ja tämmöiset myöntävät voimat, aktiiviset voimat on sellaisia niin kuin uutta, luovia ja tuottavia, että vaikka nyt monesti taide, ja sitten reaktiiviset voimat on semmoisia rajoittavia, jotenkin takaisin vetäviä, hillitseviä voimia. Ja niitä voidaan nähdä myös tässä aktiossa hyvin vahvasti. Ja itse ajattelen niin, että sen sijaan, että pelkästään tavallaan se on taas semmoinen median linssi, mikä herkästi tulee, että jos aktivisti heittää keittoa, niin se on, siihen automaattisesti ladataan jotenkin paljon symbolisia merkityksiä. Tämä on nyt niin kuin sama asia kuin kirjojen polttaminen, tai tässä on vandalismista kysymys, tai tässä halutaan niin kuin tuhota tai kohdistaa aggressiota, mikä on yksi ihan validi niin kuin näkökulma siihen. Mutta sitten samaan aikaan kiinnostaa tarkastella sitä niin kuin ihan puhtaasti, täysin jotenkin banaalin materiaalisesti, että mitä tässä nyt tapahtuu. No niin, keitto lentää, osuu pleksiin, okei. Miten tällaista voi tapahtua museossa? Eipä ole tullut mieleen, että näin voisi tehdä, että tällainen asia äkkiä tapahtuu. Se niin kuin tuottaa uuden toiminnan horisontin, semmoiset, näinkin voi tapahtua. Itse tuun niin kuin esittävien taiteiden kontekstista, niin siellä Stanislavski on näyttelijän taiteesta kirjoittaessaan puhunut siitä, että taiteen tai esittävän taiteen tärkein kysymys on niin kuin, mitä jos, että ei, että mitä on mahdollista tai mitä ei ole mahdollista, vaan mitä jos kävisi näin. Ja tämän mä sitten taas tämän aktivistin tuoman tavallaan mitä jos kysymyksen, niin jos sen kääntää näihin voimiin, ja, tai voidaan puhua myös haluista, niistäkin Deleuze ja Kattari puhuu, että yhteiskunta koostuu tavallaan haluista ja risteävistä ja muuttuvista haluista, niin se on niin kuin tavallaan hyvin suora ja materiaalinen halun ilmaus, minkä se aktivisti tuo siihen, että mitä jos mä voisinkin tehdä näin ja mitä kaikkea se voisi taas aiheuttaa. Et jos mietitään vaikka niitä erilaisia haluja, joita siinä tilassa väistämättä jo on, niin kuin esimerkiksi taloudellinen intressi, halutaan lipputuloja, halutaan kävijöitä, sitten valtiolla saattaa olla sellainen intressi, että tai ainakin taustalla, että vaikka niin kuin Suomen valtiota kun tehtiin aktiivisesti, niin silloin museoilla oli rooli, ja edelleenkin esimerkiksi Kansallismuseolla on vahva rooli siinä, että näytetään, mitä me haluamme säilyttää, mitä me haluamme, että meidän kansakuntamme tämä kertoo tai näin. Että semmoisia intressejä on siellä. Sitten museokävijän intressi voi olla, että haluan, että taide vaikuttaa minuun, haluan tämän elämyksen tai haluan tehdä tästä postauksen someen tai näin. Eli sitten kun nämä kaikki erilaiset halut on siellä tilassa, niin sitten se, että aktivisti jotenkin niin kuin repäsee sen kehyksen auki ja sitten tuo sinne sen oman halunsa, että mitä jos me tehtäisikin näin. Totta kai se voi olla provosoivaa ja onkin, ja varmasti siinä on myös sellainen tarkoituskin, mutta se on niin kuin, se on kiinnostava kysymys tälleen halujen näkökulmasta. Deleuze ja Kattari on sanonut, että, tai ainakin Deleuze on sanonut, että jos halut otetaan vakavasti, eli ei niin, että Jaano, toi nyt on joku tommoinen kapitalismin sulle tuottama halu, että sä haluat ostaa tommoisen jutun, että älä nyt kuuntele sitä, että se on huono halu tai vähemmän aito halu, niin jos ei ajatellakaan niin, vaan mennään ihan oikeasti tosi pitkälle siinä, että aktivisti halusi heittää keittoa. No jos kuunnellaan sitä halua, mennään pidemmälle, mitä se voisi tarkoittaa, että me
täällä meillä oli tänään keittotarjoilu, me syötiin yhdessä täällä keittoa täällä. Niin sitten Deleuze on sanonut, että jos halut otetaan vakavasti, niin ne johtavat aina vallankumoukseen tai muutokseen vähintään. Jos päiväkotilasten halut otettaisiin täysin tosissaan, niin päiväkoti ehkä natisisi liitoksissaan sitten aika pian, koska ne lasten halut on aitoja ja vahvoja, todellisia. Niin, tämä nyt oli vähän meidän pohjustava ehkä, mutta herättelyjä. Kiitos. Kiitos Maija. Mahtavaa. Näin niin kuin, mä en jotenkin malta olla kommentoimatta ihan lyhyesti, en lähde pitkään kommenttiin, mutta mä olen siis päiväduunissa niin lukion filosofiaopettaja ja toi herkullinen aihe heti toi tommonen niin kuin provosoinnin käyttäminen sellaisena, milloin provosointi esimerkiksi ei ole banaalia tai naivia, niin kuin, onko siinä aina jotain, niin kuin, minkälaisia ulottuvuuksia siinä on. Koska provosoinnista on jotenkin niin kuin tässäkin paljon kyse siitä, että miten suhtaudutaan provosointiin esimerkiksi. No niin, mennään eteenpäin. Ja Pauli, sä pääsisit seuraavaksi ääneen sitten. Mulla on tässä myös sulle tämmöinen snadi intro ensin, eli museot ja tietyssä mielessä myös sinfoniaorkesterit jokseenkin stabiilina instituutiona ovat taiteen ja taidehistorian konservoijia eli säilyttäjiä, jotka kehittävät ja taltioivat tietoa siitä, miten jopa satoja vuosia vanhoja teoksia saadaan säilymään. Museoiden toiminnan aikajänne on siis erittäin pitkä. Nyt tietysti kyllä, kuten kaikki tiedämme, niin museothan ei ole sillä tavalla täysin stabiileja, ettei ne mitenkään niin kuin semmoisessa ikijäässä ole. Et nehän joutuu kyllä muuttumaan yhteiskunnan myötä jossain määrin, ja semmoinen niin kuin museoiden muutokset, niin on musta ihan äärettömän kiinnostava niin kuin aihe myöskin. Mitä ne tekee, kun ne joutuu muuttumaan. Niin miten tällainen tehtävä nyt sitten toteutuu nykyisessä kriisiyhteiskunnassa, jossa inhimilliset elinolosuhteet ovat eksistentiaalisen uhan alla? Miten ilmastokriisi vaikuttaa sun mielestä museoiden perustehtävään? Joo, kiitos. Hyvä, että tarkensit itse tätä stabiiliusasiaa. Siis mä ensin niin kuin päättäväisesti haluan sanoa teille, että ei museot ole mitään stabiileja laitoksia, vaan museot on tässä päivässä nimenomaan mukana. Että jos jatketaan tuosta Hannan alkuesittelystä, niin tavallaan sä lähdit liikkeelle sieltä varhaisesta modernismista. Museot tuli ehkä mukaan siihen noin 60-70-luvulla tavallaan silloin, kun tuli tämmöisiä nykytaiteeseen keskittyneitä museoita. Ne museot ikään kuin ottivat omakseen tämän taideaktivismin ja vähän sillä ensin niin kuin laittavat vähän semmoisen niin kuin hassuna juttuna esille, että tällaistakin hassua tapahtuu taiteessa, mutta sen jälkeen se on ollut siellä niin kuin sisällä niin, ettei sitä sieltä enää irti saa, ja mihin se on sitten johtanut? Se on johtanut tähän nykyiseen museokäsitykseen, jossa museot nimenomaan ei ole pelkästään säilyttäviä laitoksia, vaan ne haluaa olla tämmöisiä keskustelualustoja ja paikkoja, joissa pohditaan niitä asioita, joista me ollaan yleensä muutenkin kiinnostuneita elämässä ja yhteiskunnassa ja kulttuurissa. Ja museot myös haluaa vaikuttaa, ihan niin kuin aktivistitkin, että siellä on ihmisiä töissä, joilla on erilaisia ajatuksia yhteiskunnasta, kulttuurista tai vaikka ilmastonmuutoksesta, ja ne ihmiset tekee siellä esimerkiksi näyttelyvalintoja ja kuratointia näiden omien niin kuin tausta-ajatustensa kautta. Museot ei ole millään lailla niin kuin tämmöisiä objektiivisia paikkoja nykyään, vaan osallistuu yhteiskunnalliseen keskusteluun juuri niin kuin mikä muunkin instanssi tahansa. Sen lisäksi me osataan sitten tämä säilyttäminen. Eli meillä on tukku ihmisiä töissä, jotka erikoistuu nimenomaan siihen, että esineet ja asiat ja taideteokset ja tämän tyyppiset ilmiöt säilyy meiltä, tai että on säilynyt pitkän ajan kuluessa ja säilyy pitkän ajan. Ja se on todella professionaalista hommaa, ja siinä sitten tehdään erilaisia taikoja ja ihmeitä, että saadaan säilymään asioita, jotka helposti tuhoutuvat erilaisissa asioissa. Nyt me eletään esimerkiksi taas sotien aikakautta, jolloin niin kuin museot joutuu pohtimaan tosi paljon sitä, että miten me pystytään säilyttämään vaikkapa sodan keskellä museoesineitä. Sen lisäksi, kaiken tämän lisäksi museot itse asiassa tällä hetkellä on erittäin kiinnostuneita myös kokoelmatoimissaan nykyajasta. Mä esimerkiksi tuossa, kun
Serlakkius tarjosi teille juuri äsken tomaattikeittoa syötäväksi, niin mä kävin sieltä nappaamassa yhden lusikan, ja nyt kun mä menen Mänttään, niin mä vien tämän sitten meidän kokoelmavarastoon ja pistetään siellä valkoisilla hansikkailla laatikkoon ja pistetään siihen kaikki kontekstuaalisoivat tiedot, ja sitten kun vaikka vuonna 2500 tehdään Elokapinasta ja sen toiminnasta näyttelyä Mäntästä, niin sitten meillä on tämmöinen esine, joka kertoo siitä esimerkiksi vaikka tästä tilaisuudesta, ja pannaan sinne mukaan tämä tallenne, ja ikään kuin tämä yksi esine sitten edustaa kaikkea sitä, mitä täällä tapahtuu. Tämä on niin kuin hyvin tyypillistä asiaa, mitä museot tekee. Sitten mä lisään vielä yhden asian tähän sun suoranaiseen kysymykseen, että miten tämä eksistentiaalinen ilmastokriisi on meihin vaikuttanut, niin tietenkin ihan samalla lailla kuin kaikkiin muihinkin instituutioihin. Eli museot joutuu miettimään näitä ilmastoasioita todella paljon. Ja nyt mä sanon jotain, joka tavallaan niin kuin ehkä osaltaan voisi ajatella, että jopa oikeuttaisi näitä museoiskuja. Että museothan esimerkiksi käyttää sähköä aika paljon nimenomaan sen takia, että me säilytettäisiin näitä vanhoja esineitä. Eli me pyritään takaamaan stabiilit olosuhteet esineille. Ja sit voi tietysti kysyä, että onko se nykyisessä ilmastokriisissä aiheellista, mutta ihan niin kuin mikä tahansa. Mä esimerkiksi tiedän, että Serlakkius-museot käyttää omassa kiinteistömassassaan saman verran energiaa kuin noin 254 hengen omakotitaloa. Se on ihan suhteessa se luku siinä mielessä, että meidän kiinteistömassa meidän toiminnan takia on sen verran iso, että itse asiassa se vastaa noin 250 omakotitalon kiinteistömassaa, mutta se on meidän syntimme. Se sellaista energiamäärää me niin kuin käytetään ja pyöritetään tässä. Sitten me tietysti joudutaan miettimään sitä, että miten me toimitaan tässä tilanteessa, jossa koko meidän olemassaolo on haastettu tai uhanalainen, että me ollaan esimerkiksi tehty meidän oma ympäristöohjelma, me ollaan hankittu niin kuin sertifikaatti 14001, joka on niin kuin raskaimman luokan sertifikaatti, minkä tämmöinen instituutio voi hankkia, ja siinä on niin kuin tehty ihan sitä perustyötä, että pannaan niin kuin isojen järjestelmien tasalla asioita kuntoon, mutta toisaalta joka ikinen meidän henkilöstöstä on 2 vuotta opiskellut sitä, että miten me voitaisiin pyörittää museotyötä vähemmällä energiankulutuksella, vähemmällä veden kulutuksilla ja tämän tyyppisillä asioilla. Tämä on jännä juttu, että miten erilaiset vastuullisuudet voi vähän niin kuin clashata, että me ollaan niin kuin ammattilaisia sen suhteen, että me säilytetään kulttuuriperintöä tuleville polville, ja sitten se niin kuin saattaa ajatella, että se meidän toiminta clashaa vähän tämän ilmastojutun kanssa. Ja nyt kun me esimerkiksi ruvetaan sit muuttamaan meidän lämmitysjärjestelmiä maalämpöön, niin me joudutaan ihan oikeasti myös vaarantamaan meidän kokoelmat, siirtää ne pois sieltä vakaista olosuhteista hetkeksi, eikä voida tehdä sitä meidän perustyötä, joka muuten tämä on sanoa, että millä lailla museot keskustelee tässä yhteiskunnassa, että esimerkiksi Serlakkius-museoiden näyttelyistä tällä hetkellä melkein niin kuin puolet alkaa nykyään käsitellä koko ajan ilmastonmuutosta kysymyksellä, koska se on niin kiinnostava teema. Mutta tällaisia ajatuksia näin alkuun. Mahtavaa, kiitos. Kiitos Pauli. Hyvinkin tyhjentävää. Voi olla tietysti vielä, että yleisöltä tulee vielä tähänkin liittyen lisääkin kysymyksiä, sit kun päästään niihin asti. Katsotaan. Sitten seuraavaksi olisi Maati sulle. Tässä on taas lyhyt intro sulle ensin, niin saat kontekstia. Taidemuseoiden lisäksi mielenilmauksia on ollut myös konserteissa sekä oopperataloissa. Esimerkiksi Italian Ultima Generazione heitti maalia Milanon oopperatalon La Scalan seiniin. Mielenilmauksiin on liittynyt vahvasti luokkakriittinen aspekti. Tarkoittaa, että kaikki mielenosoitukset ovat kohdistuneet vakavaraisiin ja ikonisiin kulttuuriinstituutioihin. Myös klassinen musiikki saa usein osakseen elitismisyytöksiä, ja luokkakritiikillä on myös vahva yhteys ilmastokriisiin, sillä rikkaat niin globaalipohjoinen suhteessa etelään kuin kaikkien valtioiden sisällä hyväosaiset vastaan huono-osaiset. Tämän tyyppisiä vastakkainasetteluja aiheuttavat ehdottomasti eniten päästöjä.
tämä sivuaa muuten mun mielestä jossain määrin myös sitä, mitä Pauli äsken puhui. Mitä ajatuksia sulla sitten taas, Maati, on nimenomaan tästä? Onko klassinen musiikki rikkaiden hupia? Ja jos se on, niin minkälaisia mahdollisuuksia tämä kenties avaisi ilmastokriisin ratkaisemiseen? Ja onko tämä mahdollisesti liian kapea kulma tällä tavalla käsiteltynä, vai onko tässä jotain, mistä sä saat kiinni just tähän? Mä yritän muistaa jotain, mitä mulle tuli mieleen äsken tuosta Paulin puheesta sitten tämän oman vastaukseni päätteeksi, mutta mä ajattelen, että klassinen musiikki on samalla tavalla instituutiona riippuvainen rahasta kuin vaikkapa meidän taidekoulutus. Epäilemättä tässä salissa kaikilla on joku yhteys taiteen koulutukseen, ja se tapahtuu rahalla. Se, mitä me tehdään ammatillisesti, sen takana on raha. Me ehkä ammattilaiset yritämme myös elää sillä. Mutta tämä menee yksilön tasolle, ja näissä keskusteluissa voi olla välillä vaikea erottaa yksilön ja niin kuin systeemin näkökulmaa. Ehkä se, että Suomessa nyt erityisesti, sit toki on hyvin erilaisia tilanteita, jos puhutaan globaalisti, niin meidän koulutusjärjestelmä takaa sen, että meillä vielä, no takaa, okei, murrosta siinäkin on valitettavasti ollut, mutta että meillä on taideopetusta. Ja sitä on suhteellisen pitkälle mahdollista myös harrastaa hyvin laajalla osalla ihmisiä ja periaatteessa kaikilla, koska on vahvasti toiminnasta, jolla on vahva julkinen rahoitus takana, niin on kyse sellaisesta. Ja se tuottaa meille suhteessa paljon ammattilaisia taiteen kentälle. Mulla menee ehkä omassa päässä nyt vähän sekaisin eri taiteenlajit, mutta meillä on samantyyppinen koulutusjärjestelmä, jos mennään akatemiatasolle. Tällä hetkellä taideyliopisto on yhtä instituutiota. Ja sitten tämä, että taiteen tekijät kuitenkin suuri osa, valtaosa, muutamia harvoja yksilöitä lukuun ottamatta, on ikään kuin ihan tavallisia työläisiä. Harva meistä tienaa paljon rahaa. Niitä on, mutta ihan samalla tavalla niitä on kaikilla elämän osa-alueilla. Ne voi olla ne pohatat, joilla on eri pennit, joilla leikkii kuin meillä. Mutta suurin osa meistä tekee tätä oikeasti sydämellään rakkaudesta, ja taide on jonkinlainen syvä ihmisyyden osoitus. Ja ehkä mä tässä itse asiassa nyt lisään sen, mitä mulle tuli mieleen tuosta Paulin äskeisestä, että mä näen tässä kohtaa just sen yhteyden ilmastotoiminnan ja ylipäänsä aktivismin kanssa, että nyt kun me puhutaan ilmastoaktivismista, me puhutaan siitä, että me halutaan säilyttää tämä maapallo elinkelpoisena. Me taiteessa halutaan säilyttää jotain syvää, inhimillistä, sitä mikä erottaa meidät ehkä eläimistä. Ja jos ei sitä ihmisyyttä ole, sen ilmaisun mahdollisuutta ole, meillä ei ole oikeastaan mitään, miksi myöskään puolustaa tätä maapalloa. Orkesterilaitokset, mä yritän nyt palata tähän omaan alaani, tekee hirveän paljon muutakin kuin säilyttää tänä päivänä. Eli se on ehkä sellainen asia, josta olisi hyvä, joka olisi hyvä tehdä näkyvämmäksi, jotta se tiedettäisi, mitä kaikkea tehdään. Jos mä viittaan omaan työpaikkaani Tapiola Sinfoniettaan, me tehdään yleisötyötä kirjaimellisesti kohdusta hautaan. Me tavoitetaan ihmisiä tosi paljon muuallakin kuin siellä konserttisalissa. Ja siksi mä ajattelen, että tämä sanonta rikkaiden hupi on aika vanhentunut, ja se on historiallinen viite siihen aikaan, kun orkesterimusiikkia tehtiin vielä hoveissa ja hoveilta. Mutta me ei eletä enää sitä aikaa ollenkaan, ja mä ajattelen itse, että taidelaitoksilla, myös siis muilla kuin orkesterilaitoksilla ylipäänsä, on velvollisuus toiminnassaan edistää tietoisuutta kestävistä valinnoista
Ja se velvollisuus on tietenkin ensin aina katsoa peiliin, että mitä me tehdään, miten me tehdään. Ja sitten, jos me puhutaan orkesterilaitoksesta, niin on tutkittu se, että suurin ympäristökuorma, suurin hiilijalanjälki tulee itse asiassa yleisöstä. Eli millä tavalla me tehdään tietoisuutta myös meidän yleisölle niistä valinnoista, joilla he voi pienentää toimintamme hiilijalanjälkeen. Ja taidelaitokset on orkesterilaitos myös. Se on alusta erilaisille kannanotoille, niin kuin tässä on tullut jo ilmi. Ja nykymusiikki on aika paljonkin tematisoitunutta usein, ja muun muassa luonto, erilaiset luonnon ilmiöt ja sen kunnioitus, ehkä myös hätähuudot sen puolesta on sellainen teema, johon mä omassa työssäni, kun me kuunnellaan uutta musiikkia, tehdään valintoja siitä, mikä päätyy soitettavaksi konsertteihin, niin ehkä useimmiten tulee esiin. Et silloin mahdollisuuksia myös nimenomaan tämän tietoisuuden tiedostamisen lisäämiseksi. Ja ehkä musiikin voima erityisesti on se, että se on kokemuksena äärettömän tunnelatautunut. Ja silloin on mahdollisuus saada ihmiset asioiden äärelle jollain muulla kuin sellaisella analyyttisellä ja järkevällä tavalla. Ja mä ajattelen, että se on se, mitä me voidaan antaa. Ja näin ollen vähän karkasin tästä rahasta, koska se yksistään on mun mielestä vähän kapea näkökulma siihen, mistä me puhutaan tai mitä työtä me tehdään. Kiitos Maati. Ihan mahtavaa. Se oli tosi tommoinen hirveän kokonainen vastaus. Kun mun niin tekee mieli niin kuitenkin tarttua siellä yhteen vähän provoon. Siellä oli, kun sä mainitsit just siitä, että se suurimmat päästöt tulee yleisöstä. Niin toki niin kuin se tavallaan sitten, että no miten se sitten liittyy siihen vastuukysymykseen, että onko tavallaan siirretäänkö me silloin vastuu sinne yleisölle, kun me varmaan haluttaisiin puhua ehkä siitä niin kuin semmoisesta yhteisestä vastuusta. Just näin. Sitä mä ehkä tarkoitin. Mutta siis se, että se ei siis riitä, että me omassa toiminnassamme, se täytyy aina tehdä eka, että me katsotaan, miten me tehdään sitä työtä, mutta meidän täytyy käydä sitä keskustelua myös yleisöjemme kanssa. Mä ehkä itse olen myös vähän sitä mieltä, että se, mitä me tehdään, muuttuu taiteeksi vasta siinä kohdassa, kun se on jollakin tavalla vuorovaikutuksessa ihmisten kanssa. Se ei siis tyhjiössä ehkä vielä ole mitään. Se voi olla vaikkapa taiteilijan oma kokemus tai ilmaus, mutta siitä tulee taidetta silloin, kun se on vuorovaikutuksessa ihmisten kanssa. Siksi meillä on yleisöjä. Ja jos me halutaan olla vastuullisia, niin tämä pitää olla yhteinen kysymys. Janaa, kiitos. Poikkasin käsikirjoituksesta tässä kohtaa, koska sieltä tuli niin herkullinen Maatilta avaus tonne. Mutta sitten Kaisa-Maija pääsi seuraavaksi tähän vastaamaan. Sä oot sekä taiteilija että aktivisti, niin sä oot toiminut muun muassa Elokapinassa ja ammatiltasi olet sitten taas vanhan musiikin ammattilainen. Sä soitat luuttua ja teorbia näin mä myös muun muassa varmasti. Miten sä koet näiden maailmojen erot ja yhtäläisyydet? Olettaisin siis, että nimenomaan nyt haetaan aktivismin ja sitten taas sen sun päiväduuninkin, niin miten ilmastokriisiin suhtaudutaan taidemaailmassa verrattuna ilmastoliikkeeseen? Onko kriisitietoisuus näissä samalla tasolla? No, ensin sellainen mitätön detaljikorjaus, että teorbi on myös luuttu, eli soitan luuttuja. Sitten se, että mitä yhteistä noilla mun maailmoilla on, varmaan riippuu siitä, että miten sitä musiikki maailmaa rajaa. Mun kotikentistä klassisen nykymusiikin ja ehkä myös vanhan musiikin maailmoissa on ympäristöliikkeen kanssa yhteistä se, että niihin kaikkiin liittyy sellaista tiettyä sympaattista hallitsemattomuutta ja määrittymättömyyttä ja yhteistä puuhastelua. Mutta sitten mitä
mitä laajempaa klassisen musiikin tai taiteen maailmaa tarkastelee, niin sitä vähemmän mä niitä yhtäläisyyksiä näen. Mielestäni institutionaalisen taiteen suhde ympäristökriisiin on enimmäkseen irvokas ja tekopyhä. Jonkun verran tehdään taidetta, jonka aiheena on ilmastokriisi tavalla tai toisella, ja se on aina uutisen paikka. Mutta aika vähän uutisoidaan tai analysoidaan sitä, että miten se praktiikka, jolla niitä teoksia tehdään, lisää vettä siihen ilmastotuhon myllyyn. Mä en pysty puhumaan koko taiteen alan puolesta, että millä tasolla siellä on ekokriisitietoisuus, mutta ainakaan klassisen musiikin kentällä sellaista kentän laajuista tai instituutiotason ekokriisitietoisuutta ei ole, mikä ehkä johtuu siitä, että se ajatteleminen ei varsinaisesti ole osa klassisen musiikin praktiikkaa. Kiitos. Se riitti sulla tässä kohtaa. Okei, pääset sitten myöhemmin vielä avaamaan mahdollisesti enemmän. Meillä olisi nyt seuraavaksi vapaan keskustelun paikka tässä kohtaa. Eli jos on nyt tullut esimerkiksi... Noora. Olisiko pari lyhyttä yleisökommenttia ja pieni tauko sitten? Sano sen tästä ääneen vai sieltä ääneen? Sano sä vaan sitten, mä voin kuljetella sitten. Okei, mä autan nyt. Meillä oli vähän meillä on tämmöinen yksi yleisöpuheenvuoro, mutta me ollaan vähän toivottu täällä erilaisten keskustelujen pohjalta. Meillä on toi Ateneumin taidemuseon johtaja Marja Sakari on paikalla, ja sä oletkin siinä. Niin mä ajattelin, että tässä olisi ehkä hyvä kuulla vähän toisen näköisen museon. Joo, kiitos ja hei, kiva olla täällä. Ja mä oon tosiaan Marja Sakari, ja olen tällaisen aika klassisen ja traditionaalisen instituution johtaja, jos näin voi sanoa. Mutta itse asiassa mä katsoin tätä tämän illan otsikkoa, eli tässähän on esitetty ihan selkeä kysymys, eli museot ja kulttuuriinstituutiot, ilmastoliikkeen liittolaisia vai riippakiviä. Ja mun mielestä tässä on niin kuin asetettu aikamoinen tämmöinen kahtiajako ja polarisaatio, ja voin itse ihan vilpittömästi sanoa, että siis museot ei todellakaan ole riippakiviä, vaan me todella olemme myöskin yhtä lailla huolissaan tästä maailman tilasta ja pyrimme omassa toiminnassamme niillä keinoin, mitkä meillä on, niin jollakin tavalla osallistua tähän ilmastonmuutoksen pysäyttämiseen ja sitten myöskin sekä omassa ohjelmistossamme että myöskin sillä, miten me käyttäydytään, mitä me tehdään. Ja mä voisin tähän niin kuin muutaman esimerkin ottaa siitä, millä tavalla Ateneum ja Kansallisgalleria tällä hetkellä toimii. Eli meillä on tällä hetkellä tällainen vihreä kädenjälkiohjelma, joka itse asiassa lähti meidän omasta henkilökunnasta liikkeelle, eli siinä mielessä vähän vastaan tätä tai tämä teorbin tai klassisen musiikin soittajien niin kuin passiivisuuteen nähden, niin musta tuntuu, että meillä ainakin omassa instituutiossa ollaan kovinkin tietoisia siitä, mitä maailmassa tapahtuu ja että meidän pitää tehdä jotakin. Ja itse asiassa meillä tämän vihreän kädenjäljen ansiosta meillä on tällä hetkellä ensinnäkin tällainen ekopassi-sertifikaatti koko Kansallisgallerialla, eli me ollaan mitattu sitä aktiivisesti, että kuinka paljon me kulutetaan. Ja Pauliin viitaten niin voi sanoa, että iso taidemuseolaitos kyllä toki kuluttaa energiaa, mutta ensinnäkin tämä energian kulutus sinänsä, että jos me pystytään käyttämään tällaisia ilmastoystävällisiä energiamuotoja, mitä me tehdään jo tällä hetkellä. Meillä tulee esimerkiksi Ateneumin katolle aurinkopaneelit nyt tämän meidän ilmastointijärjestelmän muutoksen yhteydessä, mikä tarkoittaa sitä, että esimerkiksi meidän koko kolmas kerros pystytään sen energiatarve tuottamaan näiden aurinkopaneelien kautta. Et
me yritetään tehdä asioita. Et tietenkin meillä on paljon sit sellaisia, me kuljetetaan taideteoksia, me itse matkustetaan, me tehdään kaikenlaisia tekoja, jotka todellakin lisää sitä hiilijalanjälkeä, mutta meillä on valtavan suuri tahto siihen, että vuonna 35 me oltaisiin hiilineutraaleja. Eli niitä tekoja kyllä pyritään tekemään, ja mä luulen, että myöskin instituutio on siinä mielessä, ollaan samalla puolella, että me myöskin toimitaan tällaisena niin kuin mielipidevaikuttajina, eli meillä käy Kansallisgalleriassa käy normaaleina vuosina noin 800 000 kävijää, joka on todella paljon ihmisiä. Eli jos me saadaan niin kuin omalla tiedotuksella ja omalla tällaisella propagandalla suorastaan niin viestiä eteenpäin, niin mä luulen, että me pystytään silläkin vaikuttamaan kuitenkin. Että vaikka näin sinänsä, jos ajatellaan niitä kulttuurialan vaikutuksia, jos me ajatellaan kokonaisuutena meidän yhteiskuntaa, niin ei ne ole prosentuaalisesti mitään hirveän suuria, mutta se niin kun julkisuusvaikutus, vaikuttavuus, jota me pystytään tekemään, niin se on melkoinen. Ja sitten mun täytyy vielä lisätä, että me toki myöskin omissa ohjelmistoissa pyritään tuomaan esille erilaisia asioita. Eli museot kyllä muuttuu ajan myötä. Ja meillä on Ateneumissa esimerkiksi avataan nyt, kun me saadaan ovet auki taas huhtikuussa, niin meillä aukeaa kokoelmanäyttely Ajan kysymys. Nimikin ehkä kertoo, että pyrimme sillä niin kuin käsittelemään ajankohtaisia asioita ja katsomaan sitä meidän kokoelmaa, historiallista kokoelmaa nykypäivän perspektiivistä. Ja meillä on yksi teema, on luonnon aika, joka todellakin katsoo näitä meidän, tai me yritetään niin kuin niiden kokoelmien kautta katsoa, millä tavalla eri aikakausina luonto ja ihminen ja niin kuin eri olennot ovat eläneet joko rinnakkaiselossa tai alisteisessa suhteessa toisiinsa. Eli me pyritään niin kuin avaamaan näitä asioita myöskin sen meidän taiteen kautta ja niillä keinoin, jotka meille on mahdollisia. Ja tällä tavalla mä luulen, että me myöskin todella ollaan samalla puolella kuin Elokapina tai ylipäätään ilmastoaktivistit. Meidän keinot vaan on pikkasen toiset. Mutta mä toivon, että tämän keskustelun myötä myöskin niin kuin, voidaan tavallaan olla yhteisessä rintamassa tämän ilmastoasioiden puolesta, koska siis jos tämä maailma tuhoutuu, niin ei ole mitään merkitystä enää millään taiteella tai sillä, mitä me tehdään kulttuurin alalla. Eli siinä mielessä me ollaan kaikki samalla puolella. Kiitos. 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 Se olisi nyt siis ensimmäinen puheenvuoro. Me vähän oltiin sitä mieltä, että tässä voisi esimerkiksi vielä kahteen, jos tulee yleisöltä vielä. Tuossa olisi heti ensimmäinen, tai anteeksi, toinen nyt sitten tässä käytännössä, niin Noora antaa noin. Tähänkö puhun? Joo. Moikka, mun nimi on Maria. Mä oon tutkija ja kuraattori. Tällä hetkellä toimin itse asiassa Ateneumin taidemuseossa. Mä haluan puuttua pikkasen siihen, mitä mä äsken kuulin tässä keskustelussa, mikä mua ehkä itseäni henkilökohtaisesti vähän jopa järkytti jollain tavalla, että usein puhuttiin sillä tavalla, että meidän inhimillinen perintö sitä ja meidän inhimillinen toiminta tätä. Korostettiin hyvin paljon tämmöistä aika ihmiskeskeistä maailmankuvaa tässä keskustelussa. Ja mun mielestä, jos me lähdemme kohti sitä suuntaa, että me ajatellaan, että tässä on nyt inhimillinen kulttuuri vaarassa, niin me ollaan siinä lipsahtamassa kohti semmoista ajattelumaailmaa, joka on itse asiassa johtanut meidät tähän pisteeseen. Eli kun me toimitaan kulttuurin kentällä kulttuurivaikuttajina tai aktivisteina, niin mun mielestä meidän ensisijaisen empatian pitäisi suuntautua myös toisiin lajeihin ja niiden oikeuksiin olla olemassa, elää, iloita ja harjoittaa heidän omaa kulttuuria ja tapaansa olla olemassa. Et vasta siinä vaiheessa me oikeastaan ollaan tekemässä sitä, mikä on todella merkityksellistä. Kiitos. Kiitos. Ihana tuommoinen vähän kehyksen muuttaminen tässä. Minusta tuntuu vähän, että minun pitäisi niin kuin tämä loppuskripti täältä nyt niin kuin korjata tuolta kaikki sellainen, mikä niin kuin lähtee. Koska minusta tässä täysin oikeasti totta kai niin kuin tavallaan siirtää sitä nyt sit sieltä ihmisestä siihen, että se ihminen on yksi laji muiden joukossa tyyppinen ajattelu biosentrisempään selkeästi. Kiitos.
Sitten olisi siellä, anteeksi, onko tota, otetaan nämä kaksi vielä, Jouko. Eli sulla oli vissiin siinä, mä en yhtään tiedä kumpi oli ensin. Anna hänelle vaikka tuossa ensin, hän on lähempänä tuossa ja sitten on, meillä on vielä toinen nostatko tuolla. Nostatko vielä käden? Kiitos. Mä olen Hanna Kosonen ja olen ollut töissä myös Tapiola Sinfonieta intendenttinä pitkään. Täällä mä olen ehkä enemmänkin tulevana varmaan elokapinalaisena ja myös tämmöisenä freelance. Mä olen pianonsoito-opettaja alun perin, mutta tämän hetken yksi iso työ on ollut Forum Artisin, eli taiteilijajärjestöjen yhteistyöjärjestön toimeksi saanti, eli eettinen ohjeisto taide- ja kulttuurialalle, joka ilmestyy tuossa ihan pian. Ja meillä yksi iso asia siinä on tietysti eettinen niin kuin suhtautuminen monipuolisesti ja tämä luonto, ympäristö ja ekologinen niin kuin osa on siis hyvin tärkeä sitä ja siitä puhutaan. Ja nämä kysymykset on hirvittävän vaikeita, että miten me niin kuin säilytetään. Ja mäkin haluaisin puuttua siihen, että kyllähän tämä maapallo elinkelpoisena säilyy, mutta että mitkä eliöt täällä elää, niin se on niin kuin toinen juttu, että meidän pitää lopettaa se keskustelu siitä, että tämä maapallo tuhoutuu. Että ei tämä tuhoudu, mutta ihmiset ei ehkä pärjää, että se on hyvä sanoa. Mutta se, minkä mä ajattelin, että mä toivon, että mä en mene nyt asioiden edelle, mutta mun mielestä meidän hirveän vähän puhutaan kansainvälistymisestä, että pikkasen Hamin johtaja sitä niin kuin avasi sitä asiaa, mutta että se, että me halutaan, me ei ole vieläkään oikein niin kuin kyseenalaistettu sitä, että me halutaan olla kansainvälisiä, mutta miten me tehdään se kestävästi? Miten se niin kuin oikeasti tehdään? Yleisö tuottaa niitä hiilijalanjälkiä tai sitten ne tekijät, kun ne matkustaa, tai sitten ne taideteokset. Ja se on semmoinen, mikä meidän pitäisi uskaltaa mun mielestä paljon enemmän kyseenalaista. Ja mun mielestä se koskee kyllä ihan kaikkia taidelajeja. Että tässä hirveässä maailmantilanteessa, missä me ollaan, niin suomalainen kulttuuri on ihan äärimmäisen tärkeää, että se on yksi meidän tärkeimmistä maanpuolustusasioista. Mutta samaan aikaan niin emme voida siihen ihan siihen impivaaraan ehkä palata, tai voidaanko. Et mikä on se, ja sitä keskustelua mä jotenkin haluaisin, että käytäisiin vielä niin kuin paljon enemmän. Kiitos. Kiitos. Kiitos Hanna. Sitten oli vielä siellä. Kiitos hyvistä puheenvuoroista. Päivi Jukola, kuvataiteilija. Mä olen myös koulutukseltani arkkitehti ja mä pikkasen lohduttaisin kaikkia puhujia sillä, että ne tuhoisat päästöt, mitä ikään kuin tämä kulttuurisektori aiheuttaa tai aiheuttaisi, verrattuna siihen, mitä rakentaminen, josta puhutaan hyvin vähän, todellisuudessa aiheuttaa, on todellakin siis hyvin vähäiset. Eli tämmöiset faktat näyttää puuttuvan systemaattisesti televisio, media, missä tahansa keskustelusta. Eli 50% siitä kaikesta jätteestä, mitä syntyy, tulee rakentamisesta. 40% siitä kaikesta pahasta päästöistä, meidän ilmastonmuutosta tuhoavasta, tulee rakentamisesta, kun ne kuitenkin jostakin lentämisestä ja niin edelleen, ne on vain ikään kuin tämmöisiä muutamia prosentteja. Mutta että sen vuoksi, että meillä ilmeisestikin on enemmän tämmöinen taloudellinen trendi rakentaa erityisen paljon, ja se rakentaminen on jotenkin mukavaa, niin se näytetään unohtavan. Ja mä tuon tähän tällaisen kaksi esimerkkiä. Eli jos pohdittaisiin, ja joku varmaan tässä salissa muistaa, että missä Kuvataideakatemia on ollut Ateneumin jälkeen, eli kun Ateneumissa itsekin olen vielä joskus Ateneumin rakennuksessa ollut jollain Jorma Hautalan värikurssilla, niin 80-luvun jossain puolivälissä, niin siitä sitten 90-luvun loppuun, kun Kuvataideakatemia oli Boulevardilla, sen jälkeen siirtyi sieltä Kasarmikadulle ja oli jossain vaiheessa kuvaveistolaitos vielä Herttoniemessä. Ja sitten siirryttiin tänne ja sitten rakennettiin lisää ja sitten oli homevaurioita. Niin jos periaatteessa tämä kaikki rakentaminen ja uudelleen renoveeraaminen ja remppaaminen olisi jäänyt tekemättä ja olisi ollut joku yksi kohde, niin se
tuho tälle ilmastolle ja planeetalle olisi ollut huomattavasti vähäisempi. Samalla tavalla voidaan pohtia meidän Aalto-yliopistoa, jossa ensin rakennettiin hienoa Arabian rannan Art and Design Cityä, ja sitten sen ja samoihin aikoihin Wall Streetia Töölöseen, jossa tehtiin kampusta kauppakorkeakoululle, ja Otaniemessä toki oli sitten se vanha tekninen korkeakoulu. Mutta että nämä kaikki kolme koulua, kun ne on yhdistetty, niin nyt tällä hetkellä on big business, real estate, bull market Otaniemessä, ja kun lanseerataan sustainability-yliopistoa, joka sitten todellisuudessa on jo hurjan paljon rakennuksia purattanut tai jättänyt tyhjilleen, niin ne kaikki keskustelut, ne kaikki pääsyt yleensä unohdetaan. Ja mä lopetan tämän vielä kertoen kirjastolaitoksesta, eli se Alvar Aallon loistava, hieno planeettamme yksi hienoimmista kirjastoista, kun se remontoitiin Otaniemessä ja menin avajaistilaisuuteen, tiedustelin kirjastonhoitajalta, että missä ne kirjat on. Niin sitten noin 10 minuutin suosittelun jälkeen hän sitten kertoi, että no, ennen remonttia meillä oli 25 kilometriä kirjoja. Nyt meillä on 5 kilometriä kirjoja. Sille Alvar Aallon hienolle rakennukselle ja kirjaston niin kutsutulle tuhoamiselle annettiin kaikki mahdolliset kulttuuripalkinnot. Ja sitten sen jälkeen samoihin aikoihin, kun siis niitä kirjojahan ei tarvittu ilmeisesti siellä Otaniemessä, niin kuitenkin sitten 100 miljoonalla rakennettiin keskustakirjasto Oodi, josta piti tulla tämmöinen puurakentamisen maailman ykkönen. Ja kun se Oodi sitten oli rakennettu, jolle annettiin lukuisia palkintoja, niin sehän ei ole mikään puurakennus. Ja sielläkään ei ole niitä kirjoja. Eli mä kiinnittäisin huomion tämmöisiin kaikkiin ikään kuin piilossa tapahtuviin asioihin, joille me annetaan suuria palkintoja ja joissa me tehdään suuria päätöksiä. Ikään kuin me ei kuitenkaan huomattaisi, minkälaiset vaikutukset niillä on. Ja todellisuudessa sitten me puhutaan tämmöisistä ikään kuin pienistä muutamista promilleista siitä, minkälainen... massiivisiin suuria rakentamisesta aiheutuviin ongelmiin. Kiitos. Kiitos. Esa Saarinen puhuu esimerkiksi aikalaisharhoista ja aikalaissokeudesta, mitä musta kuulostaa vahvasti just tältä, mistä puhuit myöskin siellä semmoisista niin kuin silmänkääntötempuista tietysti mielessä, mitä niin kuin tapahtuu toisaalle ja tapahtuu toisaalla. Nyt meillä olisi semmoinen osioiden välinen lyhyt tauko. Olisiko 3 minuuttia? Kolmisen minuuttia olisi aika hyvä semmoinen ihan jalottelu esimerkiksi. Tuossa ehtii käydä todennäköisesti myös, jos tarvitsee vessassa tuolla aulassa. Tai mieluummin ehkä ei aulassa, vaan siellä varsinaisessa vessassa. Ja 3 minuuttia olisi semmoinen, voi vaikka, en mä tiedä, tanssia paikallaan tai vaihtaa muutaman ajatuksen tästä äskeisestä osiosta naapurin kanssa.
ja vielä. No niin, palataan vähitellen takaisin tosiaan paikalleen ja aletaan, siirrytään tuohon tokaan osioon. Me mennään varmaan vähän lyhyemmin puheenvuoroilla sitten siinä, mutta on painavaa asiaa edessä kyllä. Joo. Täällä on tyhjiä paikkoja tässä kohtaa, mä mietin, että onko se No, me varmaan otetaan siinä. Joo. Otetaan paikalle. No niin, aletaan vähitellen. Mennään sitten siihen seuraavaan osioon, eli meillä on osio 2, jonka nimi on vastuuraha. Ja vähän, mä yritän pitää paremmin huolta siitä, että siirrytään eteenpäin vähän tiiviimmin. Me oltaisiin sellaisen juurikin Maija Suhumelo siis ensimmäisenä. Usein silloin, kun puhutaan taiteesta ja ilmastokriisistä samassa lauseessa, ollaan kiinnostuneita taiteen sisällöstä. Taidetta tunnetusti usein yritetään valjastaa milloin minkäkin asian keppihevoseksi. Ilmastokriisi on kuitenkin hyvä esimerkki systeemisestä ongelmasta, jonka juuret ovat niin syvällä, että myös ratkaisut löytyvät syvemmältä vallan rakenteista. Tästä voisi varmasti puhua pitkään jo sellaisenaan. Ilmastokriisin juuret ovat epätasa-arvossa, ekstraktivistisessa kolonialismissa, mikä on mahdollistanut luonnonvarojen riiston ja ylikulutuksen. Nyt sitten varsinainen kysymys, eli miten taiteen tekemisen olosuhteet ja taidekentän valtarakenteet vaikuttaa sun näkökulmasta? Kenellä on valtaa ja kenellä on vastuuta tässä keskustelussa? Joo, no aika iso kysymys on tuo. Tekisi mieli melkein sanoa, että ei pelkästään taidekentän sisäinen valta, vaikka totta kai, no vaikka nyt tässä instituutiossa, missä nyt ollaan, eli niin kuin taideyliopiston sisällä se, että harva pääsee opiskelemaan ja harva saa sen validaation sitä kautta ja niin kuin tavallaan myöskin resursseja toteuttaa sitä omaa taidettaan. Mutta kun tässä kuuntelitte keskustelua niin kuin siitä, että miten eri museot elävät ajassa ja tulee ympäristökriisiä käsittelevää taidetta ja tai sitten museoiden eko-ohjelmia, jossa pyritään vähentämään energian kulutusta ja näin, niin siinä kaikessa jotenkin häiritsee se, ei niin kuin museon itsensä toimet, vaan se, että meidän yhteiskunnassa kaikki on niin äärimmäisen kategorisoitua, että tavallaan eletään semmoisessa minun tonttini ajattelussa, koska sitä on tosi vaikea murtautua ulos, koska meillä on niin vahvoja raja-aitoja. Ja itseä huolestuttaa tällä hetkellä ehkä niin kuin omasta näkökulmasta, mutta myös laajemmin sellainen tavallaan taiteen kahtiajakoinen ongelma. Että toisaalta haluaisi, että taide jää vain taiteeksi, tai että taide on sellaista, joka käsittelee päivän polttavia ja vaikeita kysymyksiä, ja sitten sitä käydään katsomassa ja ollaan, että voi että, kylläpä nyt hyvin sanottiin tämä asia, mutta se jää sinne tavallaan, että se jää siihen taidetta ei vaikka otettaisi vakavasti jossain keskustelussa, koska se nyt on vain taidetta, tai niin kuin tällaista välillä kuulee, tai semmoinen ajatus kapitalistisesta realismista, joka on niin kuin hassun hauska väännös tavallaan siitä Neuvostoliiton aikaisesta sosialistisesta realismista, jossa kuvattiin valtion propagandistisia ajatuksia, niin sitten kapitalistinen realismi voi vastaavasti tarkoittaa sitä, että meillä on valtavasti ison rahan elokuvia tällä hetkellä, joissa kuvataan sitä, että miten pahat, rikkaat, törkeät ihmiset alistavat toisia ihmisiä ja luontoa ja näin. Ja sitten vaikka niin kuin Avatarkin tämä valtavan budjetin erikoistehosta elokuva käsitteli jotenkin luonnon tuhoa silleen hyvin ilmeisesti ja silleen, että voidaan ajatella, että sit sinne voi mennä katsomaan se elokuva ja todeta, että kylläpä on huonosti ja kylläpä me elämme huonossa systeemissä, mutta se ei välttämättä enää kantaudu sieltä. Et se on tavallaan yksi niin kuin huoli. Ja sitten toinen huoli
hyvinkin voimallista. Sitten Kaisa-Maija, sulle tulisi tämä seuraava. Kanssa ikään kuin samalla puolella, mutta ilmastoliikkeessä ei välttämättä jaeta ihan tätä näkemystä aina. Niin mitä sä ajattelet, taputellaanko taidekentällä turhankin paljon itseään selkään? Olisiko taidekentän edullista politisoitua voimakkaammin ilmastokriisin ratkaisemiseksi? Joo, kyllähän taideala toki haluaa olla hyvien puolella tai niitä hyviä, mutta en mä kyllä keksi, että millä teoilla siellä olisi ansaittu sitä selkään taputtelua. Musta on tavallaan hellyyttävää se, miten muutoksia tarvitaan, että tämä niin sanottu korkeakulttuuri voisi niin kuin jatkoa edes suunnilleen sellaisena, kun me ollaan sitä totuttu tekemään ja kokemaan. Ja sitten sekin on niin kuin musta harhaanjohtavaa, miten tässäkin keskustelussa on puhuttu vain hiilijalanjäljestä, kun ongelma on oikeastaan se koko kapitalistinen rakenne, eikä just ne ja mitä tulee siihen, että olisiko taidekentän edullista politisoitua. Niin, mun mielestä taidekentän, eikö se ole tosi poliittinen? Ja mun mielestä niin kuin, mä en osaa puhua kahdesti niin kuin kuva- tai näyttämätaiteen puolesta, mutta ainakin klassisen musiikin kenttä on tosi liberaali, konservatiivinen ja kapitalistinen, vaikka en tiedä, saisiko sitä tälleen alan sisältäpäin sanoa. Mutta mun mielestä taidekentän on välttämätöntä politisoitua säilyäkseen ja säilyttääkseen jonkinlaisen itsekunnioituksen. Ja tällä mä tarkoitan sitä, että taidekentän pitäisi tunnustaa ja tiedostaa se poliittisuus, mitä siellä jo on, ja keskustella siitä avoimesti ja myös pyrkiä aktiivisesti muuttamaan niitä arvoja ja asenteita, joille taidekentän toiminta nojaa. Esimerkiksi taiteen laadun ja menestyksen mittarit on ihan läpensä kapitalistis-poliittiset ja tuhoisat niille, joita se koskee, ja ympäristölle. Ja ylipäätään siinä sellaisessa, miten taidetta arvotetaan, niin siihen liittyy paljon enemmän raha kuin taide. Ja siksi onkin musta niin ironista, miten mielellään taidealan sisällä ajatellaan taiteen olevan niin abstraktia, että siihen ei pitäisi mennä sotkemaan politiikkaa. Ja sitten kuitenkin taidealalla puhutaan ihan koko ajan rahasta, mikä tietysti on ihan läpeensä poliittista. Ja toinen, mikä on täysin poliittista, mistä ei puhuta niinkään paljon kuin pitäisi, eikä niin varsinkaan niin rehellisesti kuin pitäisi, että kenelle me sitä taidetta tehdään. Koska mun mielestä ekokriisistä ei voi puhua puhumatta sosiaalisesta oikeudenmukaisuudesta. Ja musta on surullista, että jotenkin ihanaksi tarkoitetulla taidealalla sosiaalinen oikeudenmukaisuus toteutuu vielä tosi paljon huonommin kuin yhteiskunnassa. Ja siis mä haluaisin pystyä argumentoimaan kumoon esimerkiksi sellaisen väitteen, että korkeakulttuuri ei välitä köyhistä, mutta sillä kokemuksella, mikä mulla on korkeakulttuurin parissa toimimisesta, niin mä en pysty. Ja sit tulee tosi paha mieli ja hävettää. Kiitos Kaisa-Maija. Joo, tuossa olisi paljon vielä, mitä toki niin kuin jatkaa eteenpäin. Siirrytään nyt sitten Maati sun puolelle seuraavaksi. Eli sä oot, kuten on tullut todettu, Tapiola Sinfonietan intendentti, aika tuommoinen ehkä tuommoinen niin kuin perinteinenkin taideinstituution niin kuin positio ja perinteinen ehkä niin kuin se tavallaan lafka myöskin. Muusikoiden keskuudessa tietysti löytyy myös nykyisin erityisesti kriittinen nuori polvi, joka kyseenalaistaa näitä käytäntöjä, mitä silläkin alalla on.
niin mitä mieltä sä olet esimerkiksi lentämisestä pakollisena osana sinfoniaorkesterin toimintaa? Sä taisit sivuta kyllä tätä aikaisemminkin musta jo jossain määrin, mutta se olisi nyt ihan täällä erikseen kysymyksenä. Käytännössä tämä tarkoittaa tietenkin lähinnä tähtikapellimestareita ja solisteja, mutta myös esimerkiksi ihan kiertueita, jotka ulottuu ihan siis toki ympäri maailmaa kaiken näköisiin paikkoihin. Mitä ajatuksia sulla on tästä? Onko tätä systeemiä mahdollista muuttaa? No ensinnäkin mä voin vastata, että eihän noi ole mitään pakollisia asioita, ne on valintoja. Ja niitä valintoja toisin on tehty jo paljon ja yhä enemmän. Ja se on mun mielestä tärkeetä, välttämätöntä, että näitä asioita ruvetaan kyseenalaistaa. Ja just nuo asiat, mistä vaikka just edellisessä puheenvuorossa kuultiin, niin nehän on täysin valideja. Mä itse vaan ajattelen niin, että jokainen näkökulma tähän kysymykseen, ilmastokriisiin, on lisää keinoja. Ei niin, että joku sulkee toistaan pois. Et se ei auta mitään, että vaikka taidelaitokset tai meidän koulutussysteemi ajetaan alas tai että meidät leimataan kapitalisteiksi ja ties mitä. Tässä tietenkin on se niin, mä ajattelen, että meillä on monta ääntä ja mitä enemmän ääniä, sitä enemmän keinoja. Systeemin muutos on siis mun mielestä tarpeellinen. Myönnän, että se on varmasti ihan hemmetin hidasta. Mutta umpiossa ei eletä ja onneksi keskustelua käydään, niin kuin nytkin tänään. Ja sitten ehkä tämä, että jos mennään ihan konkreettisiin tekoihin, sä kysyit nyt, että onko lentäminen välttämätöntä. Mä sanon, että ei ole, mutta sitten ne on, kyse on myös aikajänteestä toiminnassa. Esimerkiksi orkesterikentällä mennään viikko per produktio. Se tarkoittaa sitä, että jos joku vierailija tulee jostain kauempaa, niin ja niin, että me työskennellään samojen taiteilijoiden kanssa 2 viikkoa tai kuukausi. Ei ollut tapana, mutta me tiedetään, että asioiden täytyy muuttua. Ei ole mikään pakko lähteä Aasiaan kiertueelle. Siellä on hemmetin hyviä orkestereita ja me voidaan entistä enemmän, kun teknologia kehittyy, hyödyntää sitä. Mun mielestä meidän myös pitää hyödyntää sitä niin, että sen kokemuksen äärelle pääsee jotain muutakin kautta kuin se, että se orkesteri lentää toiselle puolelle maailmaa. Ei nämä ole mitään itsestäänselvyyksiä. Kiitos. Tämä musta kuulostaa, että tässä on sellaisia niin kuin kokoavia ajatuksia. Niin kuin totakin totta kai voi niin kuin yleistää moneen muuhunkin, niin kuin taiteen alaan myöskin tai luoviin aloihin myöskin niin kuin ihan varmasti. Niin kuin valintojen tekemiseen, jotka auttaa kohti niitä päämääriä, mitä me halutaan tässä kuitenkin niitä muutoksia. No sitten Hanna, tässä olisi sulle sellainen vähän kokoava myöskin. Kiitos, toki mä otin tuosta äskeisestä myöskin tiivis vastaus, kiitos. Hanna, eli miten sun mielestä taide voisi olla osa tällaista reilua siirtymää kohti semmoista jälkifossiilista maailmaa? Minkälaista valtaa taiteilija voi tässä tilanteessa käyttää? Kiitos. Mun tekisi mieli vastata muutamiin näihin asioihin ja puolustaa kyllä taidetta. Esimerkiksi nyt anteeksi, taidehistoria. Taidehistoriassa on kyllä tutkittu matala ja korkea välejä, revitty auki ja niin kuin tehty vaikka mitä. Että mun näkökulma kuvataiteesta ja nykytaiteesta on aika paljon radikaalimpi kuin nyt tässä tulee esille. Ja siellä on tehty ihan mielettömästi asioita, jotka on niin kuin ihan valtavan hienoja ja niin kuin kaikenlaisia. Ja sitten myöskin, mä haluan nyt vähän ennen vastaan, niin on olemassa tosi monta taidemaailmaa. Jos mä ajattelen mun omaa kuvataiteen kenttää, niin siellä on ihan hirveän monta taidemaailmaa. Ei voi sanoa, että on joku taidemaailma, vaan siellä on monia ja siellä on todella niin kuin aivan mielettömän hienoja niin kuin kollektiiveja ja yhteisöjä, jotka tekee valtavasti työtä jossain Korvessa ja sitten on niinku se eräänlainen pintataidemaailma ja totta kai, tänne, että, ja sit mä haluaisin myös korostaa sitä, että mä en oikeastaan itse halua puhua ilmaston lämpenemisestä, vaan mä näen, että me ollaan niinku sellaisten ongelmien, niinku verkosto-ongelmassa, johon me ei voida niinku kiinnittää vaan meidän lentämiseen tai fossiilisiin polttoaineisiin.
joiden, niin kuin, joista eroon pääseminen tuhoaa meidän planeetan lopullisesti, että mä niin kuin, haluaisin itse puhua tämmöisestä moniongelmaisista kriisistä, jonka keskellä me ollaan. Ja myöskään mä ajattelin nyt, miten taiteilijat, mä siirryn vähän puhumaan tätä, miten mä ajattelen, että taiteilijat voi omassa työssään, mulla on siitä tietysti hirveästi sanottavaa, mutta mä yritän kiteyttää tässä tilanteessa jotain olennaista, on, että ne tietenkin paitsi, että ne muuttaa meidän kuvittelukyvyn rajoja, ne tuo meille uusia todellisuuksia, ne tuo meille uusia kuvia, ne tuo asioita, jotka ei koskaan kenellekään voinut mieleen vierähtää, ja ne tekee niitä asioita todeksi, ne elää niitä todeksi, ne perustaa yhteisöön, ne elää, niin kuin, kokeilee uusia niin kuin valuuttoja, ne kokee uusia valtioita, mikrovaltioita perustetaan nykytaiteen nimissä. Eli sieltä ihan hirveästi olisi noukittavaa yhteiskunnalle, päättäjille ja poliitikoille. Et siinä mielessä ajattelen, että taiteilijoilla on ihan valtava niin kuin potentiaali siinä, miten he voivat toimia. Ja myös löytää talousjärjestelmiä ja talousmalleja, jotka ei välttämättä noudata tällaista vanhaa uusliberalistinen kapitalismi, markkinatalous ja niin poispäin suhteessa tällaiseen. Vaan että jos taiteilijoita oikeasti kuunneltaisiin ehkä joidenkin ajattelijoiden rinnalla, niin meillä olisi ihan valtavan paljon, niin kuin paljon radikaalimpia vaihtoehtoja, mitkä meille voitaisiin poimia kuin omenat. Mutta ongelmahan on siinä, että niitä ei riittävästi kuunnella. Olkoon tässä mun tähän. Kiitos Hanna. Oli hyvinkin niin kuin tiivisti nimenomaan toi loppukiteytys tuohon kysymykseenkin. Kiitos. Sitten on Pauli. Nyt olisi sulle semmoisen kohtalaisen musta semmoinen niin kuin kutkuttava kysymys oli toi, aivan, koska sä pääset joko tietysti niin kuin tiivistämään tietysti tosi lyhyen, tai tässä on vaara mennä pitkäänkin, mutta miten rahoituksen kytkökset teollisuuteen vaikuttaa sun mielestä museoiden toimintaan ja kuratointiin? Onko taide- ja museokenttä aidosti vapaa kritisoimaan esimerkiksi selittää, niin me ollaan kyllä Serlakius. Meillä on siis taustalla Serlakius ja taidesäätiön taustalla on sellainen metsätalousyhtiö kuin Serlakius-yhtiöt, joka teki 1868-1886 paperia puusta, eli kaatoi puita ja teki sitä paperia. Ja me ollaan kyllä nyt sitten niinku tavallaan, etsiäksemme ja tutkiaksemme sitä, että mitä kaikkea siellä on tapahtunut. Me ollaan itse rahoitettu sitä historiallista tutkimusta, muun muassa Teemu Keskisarja ja Olla Silvennoisen tutkimukset, jossa on niin kuin avattu ja puhuttu paljon tästä, että mitä se Serlakius-yhtiö teki, miten vesistöjä ja ilmaa niin kuin liattiin ja miten sosiaalisen kestävyyden puolella kohdeltiin väärin työläisiä, että tätä ollaan tutkittu aika lailla ja sitten me käsitellään sitä myös meidän näyttelytoiminnassa. Eli nyt esimerkiksi me avataan 2 viikon kuluttua Gustafin puolella näyttely, johon me ollaan kutsuttu 2 taiteilijaa, Minna Henriksson ja Ahmed Al-Nawas, ja pyydetty heitä esittämään oma käsityksensä tästä asiasta. Ja itse asiassa oikeastaan niin kuin autettu heitä, annettu heille nämä historiatutkimuksen tulokset ja pyydetty, ja kyllä siellä niinku ihan suorasanaisesti kritisoidaan meidän vanhaa taustayhteisöä. Eikä tämä on niinku ihan vaan tätä päivää, että jokuhan sen kaivaa esille, jollei ei mitään voi piilottaa nykypäivänä, vaan nämä on tämmöisiä maat ja historioitsijat koulutukselta, niin en tiedä, että on ollut erilaisia todellisuuksia eri aikoina. Mä myös jatkan tästä 4 lausetta tästä. Mua tässä keskustelussa pikkusen niin kuin kiusaa nämä tämmöiset vahvat yleistykset, joita tässä tehdään. Mä sanon nyt oikeastaan vähän saman asian, minkä sä Hanna sanoit tuossa, mutta mä sanon sen yksinkertaisemmin.
Että jos sä vaikka Kaisa-Maija kysyt, että miten korkeakulttuuri kohtelee köyhiä ja sanot, että huonosti, niin mä kysyn, että mikä ihmeen korkeakulttuuri, että sen täytyy varmaankin tarkoittaa jotain niitä taiteilijoita tai kuraattoreita tai museojohtajia, yksittäisiä ihmisiä, jotka kukin niin kuin tekee tätä peliä jostain näkökulmasta ja jotenkin, ja ei nämä niin kuin käänny tollaisiksi yksinkertaiseksi jostain teoriakirjoista revityiksi sloganeiksi nämä asiat, vaan tämä yhteiskunta on paljon moninaisempi ja niin kuin monipolvisempi. Kiitos Pauli, jälleen niin kuin aika tyhjentävää myöskin. Sitten me oltaisiin siirtymässä nyt sit siihen seuraavaan osioon vähitellen. Jos me pidetään ihan tosi lyhyt, siis minuutin sellainen voi nousta ylös tyyppisesti tauko jopa, niin ei täysin puudu, jos se on vaarana. Juuri näin kannattaa esimerkiksi venytellä. Teo, kattokaa, Teo antaa mallia, ihan mahtavaa. Siis ihan minuutin tauko ja siirrytään heti sitten siihen viimeiseen osioon. Jos tulee nyt näitä kysymyksiä, yleisökysymyksiä mieleen, niin tehdään sitten sen jälkeen, tehdään tämmöinen lyhyt tauko tässä. No niin, sitten palataan jo siihen vähitellen tosiaan jo istumaan, eli jatketaan ihan just tämä niin kuin tavallaan siinä, kun te istutte alas, niin se minuutti alkaa olla käytetty. Meillä on oikeastaan käytännössä oikeastaan tila vissiin 2-8 asti aika tarkkaan käytössä enää, niin me siirrytään siihen viimeiseen osioon, jonka otsikkona on liittolaisuutta kohti. Pauli, joka oli äsken äänessä, niin pääsisi nyt vastaamaan uudestaan heti seuraavaan jo kysymykseen. Eli sä oot arvostellut aktivisteja myöskin ilmeisesti ihan, mä en tiedä tuleeko näitä viiteistä vai mistä nämä tulee, mutta mä oletan, että tämä on suora laina. Mä en ole käynyt lukemassa tätä tuolta, mutta se on tähän mun käsikirjoitukseeni laitettu. Sä oot kysynyt, että tuleeko maailma siitä paremmaksi, että joudutaan lisäämään vartiointia museoissa? Jos sä oot eri mieltä sen ton lainauksen kanssa, niin totta kai sä oot sit niinku korjata, jos se on väärään suuntaan lainattu. Mutta tässä keskustelussa aiemmin ollaan käsitelty sitä, mikä meitä yhdistää ja mikä meitä vielä erottaa, kun nyt puhutaan aktivismista ja toisaalta niinku luovien alojen kentästä. Näetkö näissä mielenosoituksissa kuitenkin museoalalla mahdollisuutta reagoida ja toimia sitten taas paremmin liittolaisina ilmastoaktivistien kanssa? Niin, ettei tämä nyt menisi pelkästään hymistelyksi ja toisten selkään taputteluksi. Kyllä mun täytyy sanoa, että ei se helppoa ole. Että kyllä me niin kuin museoalalla ollaan oltu aika järkyttyneitä näistä iskuista. Että me on koettu, että se on ollut meidän turvallisen tilan niin kuin periaatteiden rikkomista, että tullaan meidän tiloihin riehumaan ja viskomaan sottaa sinne meidän omaisuuden päälle. Ei se kilttiä ole ja sitten voi sanoa myös, että Elokapina lähti vähän niin kuin siihen leikkiin mukaan meidän mielestä uhkailemalla, eli kertomalla, että nyt tulee tapahtumaan jotain. Niin, no sehän johti juuri siihen, että mitä mun täytyy museojohtajana tehdä, niin mun täytyy lisätä sitä vartiointia ja niin kuin pistää lisää resursseja siihen, että sit maailmassa on lisää vartioita. Tämän tyyppisiä asioita, että ei se, meidän mielestä se ei niin kuin ole kilttiä. Ja sitten vielä voi sanoa, että niin kuin ei suuri yleisökään siitä oikein tykkää, että ihmiset kunnioittaa ja arvostaa kulttuuriperintöä. Että se niin kuin kääntyy vähän niin kuin itseään vastaan, ja sitten jos se kääntyy itseään vastaan, niin mitä ihmeen hyötyä siitä sitten on, jos ihmiset niin kuin alkaa ajatella, että ei tässä ole mitään järkeä tässä puuhassa. Ja tämä on varmaan asia, jota jokaisen ristiretkeläisen täytyy pohtia, tämä tavallaan tekojen
keinojen ja päämäärien suhde, että ne on oikeassa suhteessa. Mutta nyt me keskustellaan tässä ja se on mun mielestä hieno asia ja mielellään keskustellaan. Haetaan yhteyttä ja yritetään ymmärtää, että mikä meitä yhdistää ja sitä ilman muuta arvostetaan. Ja kyllä mä näen, että niin kun, vaikka ilmastoaktivisteilla olisi paljonkin myös saatavaa esimerkiksi taiteen puolelta. Että esimerkiksi jos ajattelee sitä, niin kun, jos, mä toivon, että mä en loukkaa nyt ketään, mutta jos mietitään vaikka niin kun, että Elokapinan tyypillistä toimintaa, että no nyt ne on taas siellä Mannerheimin tiellä, että ne nököttää siellä. Ja se vähän niin kuin junnaa se juttu ja että se, siinä tulee vähän semmoista niin kuin huonoa dramaturgiaa, että se alkaa ärsyttää vaan ihmisiä ja näin poispäin. Niin mitä, että me voidaan katsoa jotain muita esimerkkejä, että joku vaikka taiteilija, joku Banksy, joka niin kuin 1990-luvulla ja 2000-luvun alussa piti kokonaisia kaupunkeja jännityksessä semmoisilla hyvin älykkäillä tempasuilla, joilla se niin kuin pisti establishmentin niin kuin varuilleen ja polvilleen. Ja nämä on semmoisia asioita, että mun mielestä niin kuin tämmöistä niin kuin että sitä semmoista vähän niin kuin hyvän kautta ja semmoista niin kuin monipolvisempaa dramaturgiaa voisi taide esimerkiksi tarjota aktivisteille. Kiitos Pauli. Tässä on jo työpajan aineesta selvästi lisää. Sitten olisi Hanna. Tiiviillä vastauksilla oltaisiin menossa, eli Kuvataideakatemian dekaanina sä oot keskeisessä asemassa nuorten taiteilijoiden, siis näkemässä nuorten taiteilijoiden kokemusmaailmaa ja sitten toisaalta myös niin kuin syvällä näiden instituutioiden ytimessä. Miltä sun näkökulmasta näyttää, miten hyvin taidekenttä pystyy vastaamaan näihin suuriin arvokysymyksiin ja suunnanmuutoksiin, missä me nyt ollaan? Joo, iso, ihan mieletön kysymys, enkä pysty tyhjentävästi vastaamaan, mutta mä haluan korostaa sitä, että tässä tulikin jollain, oliko se Kaisama, ja mä kenen puheenvuorossa, siis mä pidän niin kuin todella suuressa arvossa taiteen, tai se taiteen vapautta, tai siis en vapaus on huono sanoa, mutta taiteen oma lakisuutta, eli taidetta ei voi pistää palvelemaan jotain ihmiskunnan tuhosta, selviämistä tai muuta, vaan koska silloin me menetetään se mahdollisuus, mikä taiteella on. Eli taide on aina niin kuin epämääräisen alueella, ja sitä mä haluan vaalia niin kuin omassa työssäni täällä, ja sen takia en niin kuin näe, että mä, pääasiallinen tehtävä olisi esimerkiksi, tai on, mutta samaan aikaan on muita tehtäviä. Ja erilaiset tietenkin niin kuin, instituution reunaehdot ja lait ja näin, joita pitää noudattaa. Mutta niiden puitteissa ja tämän niin kuin tietynlaisen vapauden kahlitsemattomuuden, enemmän kahlitsemattomuuden, sen kun huomioon otetaan, niin siis mä oon ollut tosi pessimisti. Mä olisin vastannut tosi pessimistisesti ja voisin, että ei missään tapauksessa ole mitään mahdollisuutta. Tähän siis oli pessimi, kun mä löydän sen kysymyksen, mulla se on täällä, mutta mä on niin kuin jotenkin ajattelen, että mä haluan ajatella positiivisesti, eli mä haluan nähdä, että nimenomaan taidekenttä on se paikka, ja mä ajattelen myös, että taideyliopisto on se paikka, joka voisi ottaa niin kuin johtavan niin kuin roolin tai tämän meidän maailman muuttamisessa, koska niin kuin mä äsken tuossa edellisessä sanoin, niin itse asiassa kyllä taiteen ja taiteilijoiden niin kuin, kautta on mahdollista nähdä maailma toisin, ja jos ei sitten pelasteta ihmisille tätä planeettaa, niin kuin näin, niin ainakin niin kuin jotenkin tehdään, tuotetaan merkityksellistä elämää, ja löydetään niitä uusia alkuja, tai löydetään niitä uusia tulokulmia, ja pystytään niin kuin näkemään ihan uusia vaihtoehtoja, ja päästä, että me päästäisiin pois tästä, niin kuin, tästä, miksi mä kutsuisin tätä, tästä meidän niin kuin, yhteiskuntamallista, joka tuntuu ohjaavan. Ja siinä mä uskon, että taiteella ja taidekentällä on niin kuin valtava potentiaali, joka olisi hienoa saada tietenkin. Ja mä uskon, että täällä on nämä puheenvuorotkin niin kuin jollain tavalla viitannut siihen, mutta vielä viimeisenä lauseena, niin siihen tietenkin tarvitaan niin kuin taiteilijoita, jotka haluaa tehdä sen muutoksen. Taiteilijoita, jotka haluaa ajatella kansainvälistymisen toisin, jotka haluaa tehdä niin kuin asioita toisin, löytää niitä toisin tekemisen tapoja siinä niin kuin omassa toiminnassaan, ja olisi sitten, tai itse taide käsitteli se mitä tahansa, niin siinä, miten ne on taiteilijoina maailmassa, niin kyllä mä uskon, että se kenttä tulee väkisin perässä, että jos
taiteilijat sitä vie eteenpäin. Kiitos Hanna. Ja sitten Maati, selvästi Hanna viittasi myös siihen sun yhteenkin puheenvuoroon. Sinfoniorkesteri ei ole mikään varsinainen uuden airut jo pelkän museaalisen kokoonpanonsa vuoksi. Ohjelmistovalintojen suhteen ollaan siis osittain historian armoilla. Ilmastokriisin ratkaisemiseksi pitäisi kuitenkin luoda uutta, jotta voi säilyttää vanhaa, ja musiikilla on valtava tunteita puhutteleva potentiaali. Miten orkesterit vois sun mielestä ottaa joustavamman roolin ja tarjota tilaa systeemiselle muutokselle pyrkiessämme pois ylikuluttavasta elämäntyylistä? Toi on vaikea kysymys, myönnän suoraan. Enkä tiedä, onko mulla tuohon tyydyttävää vastausta, mutta mä puran muutaman asian tuosta kysymyksestä. Ensinnäkin se museaalinen kokoonpano viittaa nykypäivänä lähinnä vakansseihin, joita tällaisista instituutioista voi löytyä, eli toimiin, joissa ihmiset tekevät työtään. Ne kokoonpanothan oikeasti määräytyy teosten mukaan. Ja mitä enemmän me soitetaan nykymusiikkia, niin kuin tehdään Suomessa itse asiassa kansainvälisesti verrattuna hyvinkin paljon soitetaan nykymusiikkia. Se on se kenttä, jolla nuoren polven taiteilijat, me olemme se ääni heidän työlleen, tai annamme sille sen äänen. Ja mun mielestä tämä on just se paikka, jossa mä toivonkin, että me saadaan inputtia näiltä taiteilijoita, joiden teoksia me esitetään. Et mitä niillä halutaan sanoa? Mitä osaa ihmisessä, kuulijassa koskettaa? Tai onko niissä joku isompi teema, joka halutaan tuoda eri tavoin sen taiteen tekemisen yhteydessä esiin? Ja sille ollaan oikeasti hyvin avoimia mun mielestäni, tai mun kokemuksen mukaan. Ja jos se kokemus on toinen niillä taiteentekijöillä, niin sit siitä pitää keskustella. Ehkä mä joudun toistaa sitä, mitä mä aikaisemminkin sanoin, että musta meillä on velvollisuus tutkia se oma toimintamme. Laiva kääntyy paljon hitaammin kuin mä itsekään toivon, se on mun henkilökohtainen näkemys. Ja mä toivon ennen kaikkea, että niitä tekoja ohjattaisiin myös rahoituksella. Me puhutaan tässä musiikin genressä aina julkisesti tuetuista taiteen tekemisestä. Klassinen musiikki ei ikään kuin elätä ketään, ainakaan Suomessa, ellei puhuta näistä muutamista solisteista tai kapellimestareista, mutta me kaikki muut saadaan palkkamme käytännössä verorahoista. Ja senkin takia mä ajattelen, että se mitä orkesterit ehkä voi tehdä, koko ajan eteenpäin mennään, mutta että tarjota esimerkki siitä, miten kulttuuri voi nykyajassa elää vastuullisesti. Tai kulttuuriperintö, kun viitattiin siihen, kulttuuriperintö nykyajassa. Näin. Kiitos Maati. Joo, mä etenkin kuulen tätä tuollaista systeemiseen muutokseen. Tarvitaan kaikkea tyyppistä keskustelua sielläkin edelleen, niin kuin tavallaan joka lähtee meistä kaikista kyllä. Ja sitten toisaalta nimenomaan se nuori polvi, mitä tässä vastuutettiin myöskin, niin semmoista ikään kuin uutta ajattelua myöskin. Kiitos. Sitten Maija. Huomiotaloudesta olisi kyse. Mitä sä olet mieltä? Huomiotalous pakottaa aktivistit kaikenlaiseen, sillä media suurelta osin määrittää sen, mistä puhutaan ja mikä on relevanttia jotenkin ehkä yleisessä keskustelussa. Median ei kuitenkaan voi siinä mielessä luottaa, että se aina nostaisi esiin liikkeen kannalta olennaisia asioita tai varmaan myöskin asioita, mitä me pidetään välttämättä niin kuin hyvinä. Kannattaisiko ilmastoaktivistien keskittyä ensisijaisesti muihin tavoitteisiin kuin mediahuomion kasvattaakseen vaikuttavuuttaan? Mitä sä oot mieltä? Joo, no mä oon sitä mieltä, että paitsi huomiotalous, niin ihan itsessään meidän nykyinen kapitalistinen talous pakottaa aktivisteja ja pakottaa meitä kaikkia jotenkin sulautumaan sellaiseen kuluttajayksilön tai ylikuluttajayksilön narratiiviin ja siihen keskittymään.
joka on vaikea rakenne murtaa. Tässä Paulin mainitsema suuri yleisö, joka on aika mystinen käsite loppuviimeksi ja kääntyy yleensä maksavaksi yleisöksi, myös, niin on myös medialla ja varsinkin kaupallisella medialla tähtäimessä, ja niillä halutaan näitä tunteita herättää. Niin toki sitten media myös rakentaa ja ylläpitää konflikteja. Niin tähän liittyen mun mielestä jo Elokapina tekee paljon sillä, että se tavallaan murtautuu näistä kategorioista vaikka istumalla siellä Mannerheimin tiellä. Mun mielestä siinä on valtavasti vallankumouksellista potentiaalia, kun vaikka 2021 kesällä Elokapina blokkasi Mannerheimin tietä useamman päivän ja leiriytyi siellä ja sen jälkeen leiriytyi vielä Unionin kadulla. Ja oli kesä ja oli jotenkin aurinkoista ja hyvä meininki ja musiikkia ja vähän semmoinen festarimainen tunnelma ja sitten sitä paheksuttiin, että eikö nyt aktivismi ole kuitenkin vakava asia ja nämä täällä vaan lorvivat, että mitä ihmettä, että mikä tämän tavoite oikein on. Ja mä muistan, että ajattelin silloin ja ajattelen edelleen, että se oli valtavan hyvä esimerkki siitä, että miten me voidaan ottamalla aikaa ja keskittymällä niin kuin ei-kuluttamiskeskeisiin nautintoihin yhdessä omimalla tavallaan ihmissuhteemme takaisin meille ja jotenkin sellaiselle yhdessäololle, miten valtavan vallankumouksellista, antikapitalistista ja ympäristötuhoa vastustavaa se on, että otetaan kaupunkitilaa, jossa yleensä vaikka Mannerheimin tiellä on niitä kiireisiä autoilijoita menossa töihin toteuttamaan työ, tuottaja, kuluttaja, minä projektiaan. Ja sen sijaan me ollaan yhdessä ja nimenomaan niin kuin julkeasti lorvitaan siinä julkisessa tilassa. Se on mun mielestä tosi mageeta ja vähän sitä samaa niin kuin näissä museoaktioissa, että tilan ottamista, tilan valtaamista, ei väkivaltaisesti, mutta niin kuin, vähän silleen takavasemmalta, niin sitä kannatan. Ja tavallaan vielä se, että instituutiot, joilla on valtion rahoitus ja joilla on niin kuin hyvin tilaa ja varma asema yhteiskunnassa, niin ei voi myöskään vaan astua ulos siitä tavallaan meidän, mainitsit, että Banksy tekee tavallaan paremmin sen, mitä Elokapina, koska Banksy tekee siistiä taidetta, joka sitten kuitenkin meidän nykyisessä vallitsevissa olosuhteissa on myös kaapattu kapitalistiseen koneistoon. Niitä niin kuin leikataan irti seinästä, niitä Banksyn tekemiä maalauksia, ja myydään huutokaupassa hirveällä hinnalla, tavallaan, joka niin kuin väistämättä myöskin laittaa polttoainetta siihen koneistoon, joka tuhoaa meidän elämän mahdollisuuksia tällä hetkellä. Niin mun mielestä nimenomaan semmoinen tulosvastuuttomuus ja röyhkeä loikoilu on sitä, mitä peräänkuulutan aktivismilta, ja johon myös median on jossain vaiheessa pakko reagoida, jos niillä julkisilla tiloilla vaikka vaan lorvitaan viikkotolkulla. Kiitos. Kiitos, Maija. Oli tuommoinen taas tiivistystä, ja siinä on positiiviseen suuntaan lorvimisen ja joutilaisuuden kautta. Siellä on paljon myös ajatusta siellä takana. Me varmaan kompataan kaikki jossain määrin kyllä tuota Kaisamaa, ja sä saat sitten viimeisen tämmöisen kommenttipuheenvuoron tässä, jossa myös semmoista niin kuin, musta niin kuin, hyvin semmoista niin kuin tiivistämisen henkeä. Mitä mieltä sä oot? Miten taidekenttä, taiteilijat ja kulttuuriinstituutiot voisivat olla aktiivisempia liittolaisia ilmastoliikkeelle? Mitä halutaan säilyttää, mitä jätetään taakse, jos sä tiivistät tämän tosi lyhyen? No, mun mielestä taiteen piirissä ja taiteilijoissa on jo paljon sellaista aitoa tiedostamista ja hyvää liittolaisuutta. Taideinstituutioilla on vielä tosi paljon oppimista siinä, että kuinka nopeaa sen muutoksen on välttämätöntä olla, että ne kulttuurilaitokset ylipäätään voi jatkaa elämäänsä. Ja no, tässä on koko ajan niin kuin tällaista suurta yleisöä ja taidealaa, mikä on tosi hähmäinen termi myöskin. Mutta muistan niin kuin käsittämätöntä ja pelottavaa ja noloa, miten OK niin kuin sivistykseksi itseään kutsuvassa taideinstituutioiden maailmassa on olla niin kuin täysin ignorantti tai vähintäänkin passiivinen sen niin kuin tuhon ja sorron edessä, mitä me jatketaan. Musta niin kuin taideinstituutioilla on vielä niin kuin paljon tekemistä siinä vastuunkantamisessa, erityisesti Suomessa, jossa taidekenttä on tosi instituutiovetoista.
Ja mitä mä haluaisin hylätä ja säilyttää? Mä haluaisin hylätä ja lakkauttaa sen älyllisen laiskuuden, kapitalismin ja kaksinaismoralismin pyhän kolminaisuuden, joka institutionaalista taidetta hallitsee tai siellä rehottaa. Ja sitten mä haluaisin säilyttää yhdessä musiikin tekemisen ja tanssimisen, koska siinä on kuitenkin sellaista jotain taikaa ja syvää kaunetta ja koskettavuutta, vaikka mua turhauttaakin tosi paljon sen ympäröivien rakenteiden tunkkaisuus. Mä haluaisin kuulla, että mikä se on se nyky-Suomessa vaikuttava taideinstituutio, joka on täysin ignorantti ja välinpitämätön ja ei millään lailla pitää ympäristötuhoista eikä siitä, mitä tässä maailmassa tapahtuu. Voitko mainita yhden? Oletteko te katsellut ympärillenne viime aikoina? No, mun mielestä siis kyllähän niin kuin myös taidebisnekseen kuuluu tämä ihan sama viherpesu, mikä muuhunkin bisnekseen kuuluu. Että luotaan 9 hyvää ja 10 kaunista, mutta sitten oikeasti semmoisia niin kuin konkreettisia tekoja todellakin puuttuu. Tai niin kuin mä kuulostan vihaiselta ehkä syystä. Mutta tosi paljon niin kuin vaikka puhutaan sellaisesta niin kuin, no just jotenkin muutoksen hitaudesta. Se on just niin hidas kuin kuinka hitaaksi me tehdään se. Tai jotenkin niin kuin, jos kaikki puhuu niin kuin omasta osuudestaan sillä tavalla, että niin kuin, että mä en voi mitään. Niin kuin, kuka se sit, niin kuin, me kaikki puhutaan siitä, että muutoksia pitäisi tapahtua, mutta mä en voi mitään. Niin kuka se niin kuin sit, voiko joku sit kertoa mulle, että kuka se niin kuin on, joka voi mitään, jos niin kuin sekä taideinstituutiot että tai taideinstituutiot sanoo, että poliitikkojen tai taiteilijoiden tai yleisön pitäisi olla se muutos, ja poliitikot sanoo, että instituutioiden tai rahoittajien pitää olla se muutos, ja rahoittajat sanoo, että rahoituksen saajien pitää olla se muutos, ja jotenkin kaikki tietää, että se muutos tarvitaan, mutta kaikki on myös sitä mieltä, että se muutoksen tekijän pitää olla joku muu kuin itse, koska onhan se ihan hemmetin epämukavaa, että joutuu niin kuin tekemään niitä muutoksia omassa toiminnassaan, ja että joutuu mahdollisesti luovumaan jostain etuoikeuksistaan tai asioista, mihin on tottunut. Ja ehkä semmoista niin kuin rohkeutta ja epämukavuuden sietämistä toivoisin taideinstituutioille. No, vaikka susta. Kiitos. Kiitos Kaisa-Maija ja kiitos Pauli. Tässä oli nyt jo olemme täysin yliajalla siitä, mihin anteeksi. Meillä alkaa paneeli olla tosiaan ihan juurikin ihan lopussa. Me otetaan varmaan se tyyliin 1-2 ehkä yleisökysymystä, jos ehditään. Eli aika tarkkaan suunnilleen 1. Katsotaan. Mutta mä kiitän ensin ihan tosi nopeasti panelisteja vielä. Nyt siis ihan mahtava paneeli, kiitos. Ja siis keskustelun käsittääkseni pitkälti avaus. Tässä olisi nytkin niin kuin helposti ollut vaikka 2 tuntia varmaan lisää. Panelisteille olisi voinut ehkä turnauskestävyys loppua, mutta minusta tämä oli ihan tosi kiinnostavaa. Kiitos kaikille. Kiitos Maija, kiitos Kaisa-Maija, kiitos Pauli, kiitos Maati, kiitos Hanna, aivan ehdottomasti. Ja sitten tuolla on yleisökysymys. Me ollaan vaan laitettu tähän aikaraja, mutta
ei meillä ole käsittääkseni. Tietenkin jos Matti haluaa lähteä tai muuta, niin silloin te... Ai, sulla olisi ollut kysymys. Mutta okay. tämä oli paras yleisökysymys ikinä. Kyllä. Mut meidän täytyy joo. Mitäs me tehdään mustaa tai jokin? Joo, aivan. Tuijalle, tai siis kysymyksiä varmaan. Se on kysymyskysymys. Joo. Onko se se boksi? Tässä on ne. Kuka se oli ensimmäinen? Varmaan hänellä on itse asiassa kyllä. Jos, ei kun anteeksi, se on varmaan sulla siellä. Siis en mä tiedä mikä sun nimi on. Mutta... Matti. Matti, no niin. Heitä Matille ensin ja sitten oliko itse asiassa Hanna saattaa olla sit seuraavaksi. Nyt se toimii. Matti Salonen, tekninen hörhö. Ihan täydentävänä kommenttina, kun kysyit, että mikä on se kulttuuritaho, niin kun kuuntelin sinun näkemystäsi Elokapinasta vastaan sitten museo-organisaatiot ja mitenkä se ei ole oikea tapa toimia, niin siihen olisi voinut ihan hyvin vaihtaa Elokapinan tilalle ihmiskunnan ja museoiden tilalle öljyyhtiöt. Ja se olisi toiminut aivan hyvin. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos tästä hienosta tilaisuudesta. Mua vaan hirveästi häiritsee toi, sulla on tärkeitä hyviä huomioita Kaisa, mutta toi yleistäminen on tosi musta rankkaa, eikä oikein johda mihinkään, koska mä oon tosiaan nyt aika paljon tutkinut eri taidelaitoksia, taiteilijoita, ja se kirjo on valtava. Ja sitten menee ehkä vähän asiat sekaisin, niin siis siihen minäkin olen törmännyt, että mä vertaan taiteen moninaisuutta ja ympäristön moninaisuutta usein keskenään. Kaikki on sitä mieltä, että se on tärkeää, mutta kukaan ei halua siitä maksaa ja kukaan ei halua sille mitään tehdä. Et näin voidaan sanoa niin kuin tavallaan yleistäen. Mutta sitten jos puhutaan instituutioista muista, niin kyllä se kirjo alkaa olla aikamoinen. Mutta valitettavasti ne asiat ei tapahdu hetkessä, mutta mä luotan siihen, että ne tapahtuu yhteistyössä. Ja siksi mä itse haluaisin pystyä olemaan sekä taideinstituutioiden edustaja että elokapinalainen. Ja mä toivon, että mä en joudu niinku riitojen keskelle, koska se on paskaa. Ehkä mä nyt sitten seison, kun mä jäin tähän. Puhun, kun mä näin. Mä en ole koskaan käyttänyt tämmöistä. Joo, siis mä toimin Elokapinassa, sit mä oon taiteilija ja sit mä oon myös proffana tässä yliopistossa, eli taideyliopistossa. Ja ilmiselvästi uskon taiteen mahdollisuuteenkin, koska yhä harjoitan sitä. Mutta mun kysymys koskee oikeastaan niin kuin taideinstituutiota, mitä tämä keskustelu, niin kuin mihin tämä keskustelu ymmärtääkseni kohdistuu, koska ei ole olemassa ketään muita kuin me. Ei ole mitään tulevia ihmisiä, ei ole mitään ulkopuolista tahoa, joka meidät tästä pelastaa. Se on tehtävä nyt. Ja mä kysyisin oikeastaan, että mitä taideinstituutiot voi oppia Elokapinalta, mitä monipuolisia toimintatavoja ne voi oppia siitä, että ne toimii voimakkaammin kuin vaan siinä vaikkapa oman hiilijalanjäljen niin kuin pienentämisessä, koska niin hieno kuin se onkin, niin se ei riitä yhtään mihinkään. Koska te esimerkiksi, ja puhun nyt te, koska mä en on yrittänyt sisältä vain tätä, mutta en omat mahdollisuutta rajallisen, mutta koska taideinstituutioiden johtajat alkaa haastamaan hallitusta, eduskuntaa, metsähallitusta, koska tapahtuu se, että te liitytte oikeasti, ja oikeasti liitytään tähän samaan rintamaan, koska se on yhteinen rintama, ei ole muita kuin me. Me, jotka ollaan tässä salissa, jotka ollaan niin kuin tällä hetkellä eletään, joilla on se mahdollisuus, että voidaan toimia, koska kaikki ei voi toimia tällä tavalla. Ja yksi, jota suosittelen, kuitenkin erilaisia rahoittavia tahoja on niin kuin näiden instituution taholla takana, niin rahoittakaa elokapinallisten sakkoja, koska he niin kuin laittaa elämänsä niin kuin alttiiksi koko niin kuin opiskelu tulevaisuuden, kun kymmeniä tuhansia euroja sakot kertyy. Nyt Aalistuntulilla viimeksi läjäytettiin 30 tonnia siitä, että mennään tekemään sitä, mitä Suomen hallituksen pitäisi tehdä, mitä Suomen valtion pitäisi tehdä. Yeah.
Joo, kiitos kysymyksestä. Taideinstituutiot tekee sitä koko ajan. Jokaisessa niissä esimerkiksi kuvataiteen osalta näyttelyissä tai kirjallisuuden osalta kirjassa tai jossain, jossa näistä asioista puhutaan. Et se on niin kuin meidän tapa niin kuin olla keskustelualustana, mistä mä puhuin tuossa aikaisemmin. Että se on, mä en tiedä, onko se niin kuin nuorille ja kärsimättömille ihmisille, voi olla vähän niin kuin liian jähmeitä ja hidasta toimintaa. Ja näin, mutta toisaalta ehkä nämä voisi ajatella jotenkin niin kuin täydentää toisiaan, että sitten taas taideinstituutioilla on joku semmoinen arvovalta ehkä kenties, joka nyt voi olla joko huono juttu tai hyvä juttu, noin niin kuin jos ajatellaan, että mihin se johtaa, mitä sen ansiosta tapahtuu, mutta että kun siellä käsitellään jotain asioita ja tämmöisiä asioita, jotka ehkä yhdistää meitä, niin se on tavallaan yksi puheenvuoro tämän saman asian puolesta. Mä oon tässä vähän kritisoinutkin Elokapinaa ja toivon, että hyväksytte sen. Ette te varmaan tullut tänne niin kuin vaan odottamaan, että esimerkiksi museot vaan hymistelee teidän toimintaa siltä osin, kun me koetaan, että se rikkoo meidän arvoja kohtaan ja se rikkoo meidän turvallisen tilan niin kuin käsitystä kohtaan ja tällainen, mutta kyllä mä olen pohjimmiltaan ehdottomasti sitä mieltä, että Elokapina tekee hyvää työtä ja on oikeassa siinä peruskysymyksessä, että meidän täytyy tehdä jotain tälle ilmastonmuutokselle ja se on mun mielestä yhteiskunta vaan on sellainen paikkakulttuuri, että siellä näitä asioita voi käsitellä niin kuin yhdellä tavalla, toisella tavalla ja kenties kolmannella tavalla. Elokapinalliset tekee sitä yhdellä tavalla ja ehkä museot tekee sitä toisella tavalla. Ja mä haluaisin ajatella, että ne jollain lailla niin kuin pikemminkin tukee toisiaan. Ja sitten tavallaan, että tämmöset niin kuin se, että tehdään sitten sellaisia symbolisia tekoja, joilla niin kuin hypätäänkin sitten niitä toisia tahoja vastaan tai kyseenalaistetaan kaikki se, mihin ne uskoo, niin mä tulin vaan kertoa, että ei se ole välttämättä kilttiä eikä hyvää ja joskus täytyy semmoisiakin asioita miettiä, mutta kiitos Elokapinallisille siitä, että teette tärkeää työtä ilman muuta. Meillä on tuolla olisi seuraava. Kiitos Pauli. Anteeksi. Okei. Moi. Mä oon Lea ja mä toimin Elokapinassa ja mä koen, että se on myös mun yksi semmoinen taiteellinen väylä. Tai mä koen, että se on taidetta, mitä Elokapina tekee ja se on kulttuurin luomista. Ja kun me puhuttiin tästä, mikä tuli joku symbolinen, mikä se termi oli, mitä Pauli just käytti, niin mietin vaan sitä, että minkä takia tässä tehdään tätä niin kuin kahtia jakoa siihen, että on taidekenttä ja on aktivismi, koska sehän on meidän kulttuuri ja se, mitä siellä kadulla tapahtuu, se on todellakin performatiivista taidetta. Ja se on niin kuin ehkä vaan se, mitä se näyttäytyy, niin se on erillisenä siitä, minkälainen kulttuuri meillä on, joka ei kannusta toimintaan, vaan se on niin kuin toimintakeskeistä kulttuuria, joka yrittää rikkoa myös olemisen muotoja. Siinä on niin kuin erilainen lähtökohta myös taiteelliseen tekemiseen. Niin sitten vaan sitä, että minkä takia siitä sitten, tai jotain, mikä se siinä on se, minkä takia sitä ei haluta hyväksyä siihen jotenkin samaan taidemaailmaan, tai mikä siinä on niin kuin se, miksi museot ei hyväksy sitä, koska se on tämän ajan kulttuuria. Ehdottomasti museot hyväksyy se. Mä muistutan teitä, että esimerkiksi mä itse tallennan teidän tekojanne, teidän kulttuurianne tämän lusikan kautta. Tämä tilaisuus tallentuu ikään kuin meidän museon kokoelmiin tätä kautta. Kiitos kummatkin. Hyvä. Mahtavaa. Tuolla olisi ihan takana löytyisi seuraava. Kiitos Noora. Oliko siinä välissä jo toinen muu? Koitan puhua nopeasti ja olla rikkomatta tätä
mikrofonia. Hei kaikki, mun nimi on Jean. Olen jollain tavalla kahdella puolella aitaa tässä keskustelussa, koska mä edustan Ruumiini kautta jossain määrin taideinstituutiota ja museota, mutta sydämeni puolesta olen Elokapinan puolella itse iäkkäämpänä henkilönä vastikään liittynyt toimintaan mukaan. Mä haluaisin niin kuin peräänkuuluttaa ja palata tähän taideaktivismin ja taidevandalismin käsitteeseen jollain tavalla ja tutkia sitä, palauttaa sen niin kuin siihen keskiöön. Muhun on tehnyt Elokapinassa vaikutuksen se, että esimerkiksi tämä Mannerheimin tien aktio, sen passiivisuus, se millä tavalla ei suostuta, niin kuin, että se, niin kuin, sen liikkumattomuuden kautta tuodaan yhteiskunnan aggressiivisuus ja tuhoisuus näkyväksi, tehdään se sen kautta näkyväksi. Kun taas näissä taidevandalismikeisseissä, niin mä taas näen, että se on aika väkivaltaistakin se toiminta. Ja mun mielestä näin niin kuin mahdu ihan samalle linjalle, että mä peräänkuuluttaisin muita aktivismin muotoja, jotka ei olisi destruktiivisia. Mä ymmärrän kaikki, mitä me liitetään, öljyvärimaalaukset, öljyteollisuuteen ja tämmöiseen. Mun mielestä se siis on olemassa myöskin joku tämmöinen gandimainen, passiivinen tapa tehdä epäkohdat näkyväksi. Mun mielestä Elokapina tekee sitä fantastisen hienolla tavalla silloin näiden katuaktioiden kautta ja sillä, että ei suostuta liikkumaan, tehdään niin kuin kolmiulotteistetaan se mikä, ja myöskin se aggressiivisuus, mikä mediassa ja yleisössä syntyy, esimerkiksi sosiaalisessa mediassa. Mä liityin mukaan sen takia, että musta oli niin hirvittävää, millä tavalla ihmiset kirjoitti siitä, että toivoivat, että ihmiset ajaa autoilla näiden elokapinaisten päälle. Se oli mulle se niin kuin triggeri, miksi mä halusin lähteä mukaan. Siinä mä näin, että nyt ollaan niin kuin oikealla asialla. Mä itse edustan museota Vantaalla, joka on pelastanut taiteen kautta 3,6 hehtaaria kaavoitukselta ja säilyttänyt sen vuonna 1983 perustettu, jossa on tehty maahan esimerkiksi reliefiveistoksia ja sen kautta saatettu se maaston kohta tekijänoikeuslain alaisuuteen, eli käytetty taidemaailman mekanismeja luonnon pelastamiseksi. Meidän alueella on 2 hehtaaria, jota me säilytetään metsäisenä maastona, jossa eliöt ja kasvilajat pystyy uusiutumaan. Meillä ei ole aitoja eikä portteja, me sallitaan läpikulku kaikille alueen asukkaille ja säilytetään tällä tavalla luonnon moninaisuutta, joka olisi tuhoutunut 80-luvun kaavoituksessa muuten. Eli peräänkuulutan passiivista aktivismia, ei destruktiota. Kiitos. Kiitos, Jean. Sitten oliko meillä vielä, oli vissiin kenellä siinä? Kaikilla oli puheenvuorot tässä? Tuolla on, ja onks? Joo, tuossa takana oli vielä kanssa. Kaikki käsi, kenellä oli vielä puheenvuorot. Tuossa oli, no, sun takana oli siellä, no, eikö, oliko siellä vielä? Joo. Tuolla. Okei, okay. Mennään sitten vaikka tätä järjestyksessä. Okei. Hei. Kiitos keskustelusta. Mä oon Sini Mononen. Mä oon taidekriitikko, kirjoitan erityisesti nykytaiteesta. Sitten mä oon musiikkitieteilijä. Tällä hetkellä tutkin Elokapinan musiikillisia strategioita. Ja tästä niin kuin positiosta käsin mä haluaisin nyt kiittää tästä keskustelusta myöskin ehkä vähän omasta näkökulmastani pienen selvennyksen, koska tässä tuli aika paljon kritiikkiä Kaisa-Maijalle. Mutta mä jotenkin ehkä luin tätä sun puheenvuoroa niin kuin nimenomaan musiikkikenttää koskevana, mitä sä sanoit sen jossain vaiheessa alussa, mutta sitten se vähän ehkä hukkui. Kyllä mä näkisin musiikkitieteilijänä ja sitten toista yhteiskunnallisesta taiteesta kriitikkona aika paljon kiinnostuneena, että kyllä näissä kentissä on eroja ja musiikkikentällä, klasarikentällä varsinkin on hitaasti asiat muuttuneet. Tänä päivänä puhutaan ajankohtaisena kysymyksenä ihan sukupuolen tasa-arvosta, mikä on todella monella muulla kentällä jo aika paljon pidemmällä se keskustelu. Et siinä mielessä niin kuin on, ymmärrän toisaalta sen turhautumisen ehkä. Ja sitten tästä niin kuin Elokapinasta, mitä mä mietin, että tässä suhteessa instituutioihin, mitä itse olen vähän tarkastellut, sitä niin kuin kiinnostaa myöskin se protestina ja aktivistikulttuurina. Tässä alussa laitettiin sellainen rajaus, että ei puhuta taiteesta strategiana, mutta sehän on myös strategia ja siinä niin kuin protestin luovasta liikkeestä. Jean, otit esiin Satyagrahan tuossa äsken, Gandhin, mutta sekin hän on luova, siihenkin kuuluu luova aspekti. Ja tämä niin kuin kiinnostaa. Mä en ehkä nyt
sillä mitään suoraa kysymystä esitä, mutta sellaisena huomiona, että kyllähän taide toimii tietyllä tavalla eri tavalla, kun se on katutilassa, julkisessa tilassa, kuin silloin, kun se on instituution sisällä. Ja toisaalta, että millä tavalla niin kuin kiinnostaa nämä Stop Oilinkin protestit ja aktivismi siellä niin kuin instituution sisällä ikään kuin näyttäytyy välillä mulle semmoisena niin kuin tekona, joka on ikään kuin julkisessa tilassa ja jonka se taideinstituutio on niin kuin jossain ristiosalueella. Mutta kiinnostavia keskusteluja, kiitos tästä tilaisuudesta, mikä on järjestetty, ja tämä ei nyt oikeastaan kysymys, vaan tämmöisiä erillisiä huomioita. Kiitos. Kiitos. Ja sitten on siellä tosiaan takana, olisi seuraava kysymys. Ole hyvä. Hi, this is going to be in English, because I don't really speak that much Finnish for such a comment. It's not a real question, but it's a comment. I'm a doctorate of this university, and the topic of my research is related to unconventional behavings in museums. So one of the cases I have been studying in my research has to do with an art attack. Last year, I was in a residence in Rome, and it happened that I have been in touch with the restoration laboratories of the Vatican Museum. So I'm very aware of what happened when two activists glued themselves to the base of the La Conte. Basically, of course, it didn't damage the sculpture, and all the glue was removed. And I have been witnessing the restoration works that the laboratory made with two restorers, and they actually used the occasion to also restore the sculpture in itself. I'm following very close these cases, even though they are not part of my research because of frames of the university itself, or because I cannot research all the cases. But I have to say that there's something that I have been witnessing in most of the directors of art museums, and is this resistance towards the attacks that not necessarily damage the artworks. And I think that there's a point that most of the directors are missing, and is the fact that the museums are a very big speaker. Traditionally or originally, they were the place where people would learn how to behave in society. But nowadays, museums are a place for taking risks, and when dangerous or risky projects normally must happen or happen, and therefore these attitudes are also part of that. And I personally, being an artist and a researcher, I do accept, and I think that those acts are very necessary nowadays, because other demonstration events and activities have happened since years, and even lots of scientific articles have been published. But this has not been heard, and nothing has really happened. And in a way, museums should be a bit proud that they are working as speakers for these acts of, even I would say that sometimes are desperate acts of expression. Thank you. So that was more of a comment. Yep. Sitten onko meillä vielä on siellä on jo siellä ja sitten Matti oli seuraavana. Ole hyvä, kiitos. Meinasin puhua paljon noista yleistyksistä, mitä erityisesti käytettiin siinä, kun haluttiin puolustaa taidetta, vaikka siellä on tosi monenlaisia enemmän ja vähemmän kuormittavia ja enemmän eettisiä ja vähemmän eettisiä muotoja. Mutta ehkä tärkeimpänä nyt vaan se, että on varsin hyväksyttävä ajatus sekin, että massiiviset instituutiot vaan menee kasettien ja CD-levyjen tietä, ja sitten meille jää vaan internet-meemejä tai muita. Kiitos. Sekin oli enemmän kommentti tässä kohtaa. Ja sitten Matti ilmeisesti. Heips. Sori.
museoiden ja muiden kulttuuriinstituutioiden tuottamasta markkinoinnista sivuttiin nopeasti, niin sehän on hyvin faktapitoista, paljon tilastotietoja, mutta hyvää kamaa, kiitos siitä. Mutta tässä on 20 vuotta menty tiedemiehillä, faktoilla ja tilastoilla, ja tässä ollaan. Niin voidaanko nähdä, että kulttuuriinstituutiot ottaisivat enemmän tunnepohjaisen lähestymistavan näistä asioista tiedottamiseen, koska se saattaisi aiheuttaa nopeamman vasteen ihmisissä. Olisiko sitten vielä koko vaan loppukommentin aika? Tämä kuulostaisi aika hyvin. Okei, tämän jälkeen vielä. Mä ajattelin, että Matille voi vastata, että kyllä mä luulen, että siitä puhutaan paljon. En tiedä, onko käytännössä niin kun, päästy johonkin sellaiseen tapaan, että tämä pitäisi, olisi konkreettisesti otettu huomioon, mutta totta kai olen kuullut usein juurikin tämän, että pitäisi niin kun tunteiden kautta käsitellä ehkä ja päästä ihmisiin kiinni nimenomaan tämän tiedon sijasta tunteisiin ja kokemuksiin ja tällaiseen niin kuin, ikään kuin ei, aineettomaan, ei konkretisoitu, vaan merkityksellistämiseen, joka lähtee usein emootioista tai tunteista. Tai sun yksi. Ihan lyhyt. Joo, mulla oli tällä nyt vielä. Mä pohdin itse vähän niin kuin sitä, että taiteessa on jotenkin niin, niin vahvasti kuitenkin tämä tämmöinen niin kuin kilpailu ja hierarkia ja sitten niin tavallaan siinä pyritään niin kuin sinne huipulle. Ja se on jotenkin semmoinen niin tietyllä tavalla ehkä meidän yhteiskunnan ongelma, että jotenkin se on niin se, joka lasketaan, että kaikki haluaisi niin olla jotain suurta ja mahtavaa ja menestyä. Ja sitten myös niin kuitenkin taideakatemiassakin on niin sama juttu, että siinäkin niin kilpaillaan ja sitten joku saa stipendit. Ja niin kuin, että sehän myös niin jotenkin rakentaa jo sitä vääristynyttä niin kuin jotenkin tilannetta, jos ajatellaan sitä, että pitäisi mennä johonkin niin kuin muunlaiseen semmoiseen inhimilliseen hengailuun, niin ehkä ne stipendit voi siirtää Elokapinalle sakko rahoiksi vaikka. Näin. Kiitos. Siinä olisi vahvoja rakenteiden muuttamista. Yksi kysymys olisi varmaankin vielä, ja sitten mä luulen, että me aletaan lopettelemaan kyllä sitten vähitellen meidän jo vähän venähtänyttä paneelia. Joo, eli mietin sitä, että aktivismihan on yleensä niin kuin jotakin vastaan. Et sitten jos Elokapina seisoo eduskuntatalo edessä, niin se on eduskuntataloa vastaan, tai ainakin haluaa haastaa sen. Tai sitten jos ollaan alistunturilla, niin sitten halutaan haastaa, ja että niin kuin metsäyhtiöt kuuntelis, niin jos sitten Elokapina esimerkiksi olisi museota vastaan, niin silloinhan se haluaisi se museo niin kuin itsensä puolelle. Ja sitä on varmaan se aktivismi, että niin kuin yritetään saada oikeasti liittoutumaan sinne. Et sit jos puhutaan, että laitetaan vartijat eikä päästetä sitä sinne, niin eikö se silloin ole nimenomaan sitä, että se koetaan niin kuin hyökkäyksenä sitä museota kohtaan, eikä semmoisena, että hei, nyt niin kuin liittoudutaanko yhteen. Eihän sitä tarvitsisi tehdä, jos kokisi, että museot olisi sen asian puolella. En tiedä, oliko tämä kysymys vai vaan tämmöinen sanojen pyörittely. Kiitos. Kiitos. Niin on se aika outo tanssiin kutsu, että tullaan ja viskotaan kuraa päälle. Et voisihan se tehdä kauniimminkin. Hei, mä ajattelin, että mähän on kyllä niin kuin, on vähän eri mieltä. Mä ajattelin, että kyllä elokapinalaiset on niin paljon vastuullisia ja niin kuin tiedostavia, että ne pitää tasan huolen siitä, että missä se raja kulkee, että ne niin kuin, mä en usko, että elokapinalaiset haluaa hyökätä yhdenkään tai tuhota yhtäkään teosta, vaan se ikään kuin käyttää jotain muuta käyttämättä jäänyttä mahdollisuutta siinä
sen teoksen ja tota, julkisuusarvon välissä. Et mulla on jotenkin täysluottamus niin kuin tässä turvallisemman tilan ohjeessa. Pitää aina ajatella ihmistä hyvää, ja mun mielestä se on lähtökohta myös. Mä olen ihan vakuuttunut, että et mä en ole niin huolissani. Ei pidä olla huolissaan, että ne tulis, nämä tyypit täällä tulisi tuhoamaan tota, teoksia. Mä olen aivan varmasti, että mä olen ihan varma, että mä olen oikeassa. Kiitos. Maijalla oli vielä myös jotain jatkoa tähän. Joo. Tässä keskustelussa on monessa kontekstissa tullut esiin sana riski. Ja usein riski tarkoittaa, ikävä kyllä, niin kuin olen ollut monissa keskusteluissa, joissa taloudellista valtaa käyttävät ihmiset vaikkapa taidekentällä toteavat, että on liian iso riski taloudellisesti tehdä jotakin, koska se voi sitten aiheuttaa taloudellisia menetyksiä. Ja sitten toisaalta se, että mennään ja heitetään keittoa, niin totta kai se on myös viestinnällinen riski, ja se herättää paljon tunteita. Mutta sitten samaan aikaan se isoin riski, joka ei ole enää edes riski, vaan ihan realisoitunut tilanne, on tämä meidän ilmastokatastrofi, jonka keskellä me ollaan. Ja se on äärimmäisen kiireellinen asia. Ja sitten mä vielä peräänkuuluttaisin sitä, että tavallaan jos miettii keskimääräistä elokapinalaista, jolla ei ole valtavasti varallisuutta välttämättä tai sellaista yhteiskunnallista asemaa, että voisi vaikka pelkästään sillä saada itselleen ääntä kuuluviin, niin silloinhan se valuutta, mitä elokapinalainen voi käyttää, on nimenomaan se niin sanottu symbolinen ele, joka sitten muuttuu materiaaliseksi, kun se toteutetaan ja sillä on toivottavasti materiaalisia vaikutuksia. Kiitos, Maija. Sitten olemme nyt sitten lopussa. Kiitos. Lopussa, monessa mielessä. Paneeli alkaa olla loppu ja kiitos jälleen kaikille. Mä haluan kyllä kiittää tosiaan teitä sekä paikalla olleita niin panelisteja vielä kerran kuin kiitos teitä itseänne. Mä ihan ansaitsette suosion osoitukset tästä. Näin, kiitos. Mä en tiedä, onko tässä, haluatko Hanna sanoa vielä ihan jotenkin viimeisen lauseen vai? Okei, selvä. Kiitos. Menkää kotiin. Nukkukaa hyvin, tai en mä tiedä, tai menkää lähikuppilaan jatkamaan tätä keskustelua. En minä tiedä. Kadulle sanoo Teo. No niin. Nähdään siellä. No niin. Ich stehe heute hier, weil wir